Let's keep it moving and keep it light. There are no heroes, not this time. People, let's keep this kind. There are no reasons left to fight.
No niin, tervetuloa seuraamaan Kanaliiga Dota Season 4 matsi Kofre vastaa Futurisen Relex. Mulla on tänään Muffa kästämässä mun kanssa, eli Sirius Liaktian kapteeni. Kuuleeko mua? Hyvää iltaa. No niin. Tosiaan nyt on aika, omasta mielestä ainakin aika hype matsi käynnissä. Kofre tosiaan voitti viime kauden ja Futurisen Relaxilla on aika kova tiimi tänä vuonna, niin mielenkiintoista nähdä, että miten matsissa käy. Ja tosiaan tuolla jo draftissa menossa ja Futurisen Relaxilla on bännännyt Spirit Breaker ja Pugnan. Pugnan nyt ainakin aika sellainen perusbänni ehkä Lavokkiin vastaan. Koforen bänni Phoenix ja Crystal Maiden, niin mielenkiintoista. Joo, Futurisen Relax on pelannut tuota CM:ää kyllä ja sitten sieltä löytyy just toi melkein 1000 pelin Phoenix-pelaaja. Niin. En yhtään ihmettele, että se lähti bänneihin. No niin, no joo, se selittääkin. Ja molemmat on itse asiassa hyviä kyllä heroja tässä metassakin, että ei siinä mitään. Joo, Phoenix on kyllä tosi vahva hero tällä hetkellä. Lähinnä se Sunray tekee niin paljon damagea sitten myös late gameissa. Jep, ja mun mielestä CM:kin alkaa näkyä, niin kuin, ei nyt ehkä silleen super paljon, mutta aina sillan tällä. Ja sieltä tulee ensimmäinen pikki Bloodseeker. Tämäkin on aika mielenkiintoinen, alkaa nyt näkyä enemmän, tosiaan pelataan sitä POS3:na aika paljon, ja sitten Kofora pikkaa on yksi, mikä on heille ehkä se niinku, vakio first pikki käytännössä, jos ei se mene bänniin. Joo, Nashi on sitä pelannut useamman pelin, ja taisi viime kaudella pelaa suurimman osan peleistä just nyksillä. Joo, mitäs, varmaan toi Bloodseeker on niinku POS3, voisi kuvitella. Joo, eikö Futurisen Relax sitä taisi pelannut jossain, vai oliko se Futurisen Relax, kun sitä pelasi off? Ehkä, en muista. Sitten toi Jenny ainakin taisi Futurisen Relax pelata jossain matseissa. Joo, on kyllä saanut hyvin tehtyä tilaa sillä ja otettua mappia haltuun tuolla Jennyllä. Joo, ja tuntuu, että Jenny on vähän sellainen hero, mitä niin kuin ainakaan oman kaliberin peleissä ei niin hirveästi tuu vastaan, niin ei välttämättä oikein osaa tai niin kuin tiedä, että mitä niin kuin sitä vastaan pitäisi lanettaa ja mitä se tuo siihen peliin, niin voi olla vähän hankala ja pelata vastaan sen takia. Joo, monesti noin tavallaan alemman MMR:n pelaajat ei osaa pelata sitä vastaan. Et jos on hyvä sen pelaaja, niin sillä pystyy kyllä tekemään paljon asioita. Siellä mennään Koforen puolesta jo reserviaikaa taas, mitä sieltä keksitään. Banjo ainakin pelasi Banea pari kertaa. Se nyt ei varmaan kyllä itse asiassa Jenny ja Bloodseekeri vastaan ole ehkä se paras pikki. Ja mitään Waveclearia eikä muuta. Ja sitten se Bloodrite tai sitten Jenny armeija, niin pystyy ehkä stunaa sen Bane aika helposti. Aha. Mielenkiintoinen pikki. Varmaan taas sitten pystytään pöllimään Jennyltä niitä creepejä, kuvittelisi. Joo, varmaan yritetään. Sillä tavalla vähän counteraa sitä, että otetaan ne creepit itselle siellä. Et jos tämä nyt on boss 5, tai voisin kuvitella, että on varmaan boss 5 Enchantressi. Joo, en ainakaan muista, että Finny olisi sitä offilla pelannut, niin. Mutta kyllä sitä joskus, jossain metas pelattiin offilla, mutta siitä on kyllä maista aikaa, että niin kuin. Joo, taitaa olla enemmän nyt siellä boss 5 paikalla. Eikä sielläkään ehkä kyllä ihan niin usein kuin jossain vaiheessa. Mut eipä siinä ihan mielenkiintoista nähdä ja saada vähän eri heroja eri heroja matseihin. Joo, jännä nähdä nyt, että mitä sieltä sit bännitään. No Klinksi lähtee sieltä ja Pukki heti. Joo. Mahtako Xivi pelaa tuota Pukkia jossain pelissä, nyt en muista yhtään, mutta on kyllä hyvä niin kuin midissä, saa paljon kontrollia ja Joo, en tiedä. No joo, oikeastaan ehkä ihan ok ainakin Entotressiin vastaa. Tosi ehkä okei, no varmaan se pukki sen midis olisi, että sinänsä en tiedä. Toi Klinksi bänni nyt Finnihän pelasta midis teitä vastaan muistaakseni, mut juu, kyllä. Mut en tiedä, onks Klinksi sit hyvä nyksiä tai Entotressiin vastaan, niin en tiedä. No ehkä sit Ruffesta saa sen verran attack speedi, että pystyy Entotressin tappamaan nopeasti. Niin. Tuo Mars-bänni, tää kans niinku ihan kuuluu Koforen noihin perus offlanereihin. Jep, ja no, oikeastaan jotenkin tuntuu, että niitä
perus offlinereja on aina yleensä joku se 3-4 ja melkein kaikki pelaa sit niin, että aika harvoin siellä nähdään mitään niin kuin hirveän poikkeuksellista. Joo, ja Marssi on nyt aika hyvässä paikassa, että se on hyvä offlineri tällä hetkellä. Joo, silloin sai just niitä Manergen buffeja ja sitten kun Soul Ring-resepti niin halpeni, niin se on ollut kans ihan hyvä Marssi, jos se Soul Ringin sillä rakentaa. Et. Joo, ja sitten areenalla saa sen teamfight-kontrollin just. Pystyy sinnekin sitten kompottaa muita skillejä. Kofora käyttää nyt aika paljon tuota reserviaikaa. Voidipä niin. Voidin kanssa aika hyvä kärry. Luulmasti pitkään. Se on vähän sellainen, että sille ei ole välttämättä niin paljon mitään huonoa jäisi niin kuin lane matchupeja. Sitten se kuitenkin se ulti on kanssa sellainen, että sillä pystyy niin kärräämään peli ihan loppuun asti jos niin kuin hyvin käy. Joo, ja taitaa olla, on yksi pännätympiä heroja niin kuin tällä hetkellä nyt. Kanaliiga seasonissa. Joo. En tiedä, onko aina kertaakaan pelattu edes. En muista ainakaan, että olisi näkynyt missään pelissä, mitä mä oon kattonut. Mm. Joo, jännä nähdä niinku millaiset taktikal tiimit myös lähtee tähän matsiin. Kofora ainakin tykkää pelata tosi paljon 4 Protect Vanii, et onko nyt sama keissi vai yritetäänkö jotain vähän niinku erilaista juttua vai? Ja Futurise Relexikin on sillä just 4 lähtenyt painimaan aika pikaseen ja sitten safe lane vaan farmannut rauhassa. Todella tuntuu, että se on aika pitkälti sitä metaa, mitä tällä hetkellä pelataan niinku pro-peleissäkin, että on sitä 4 Project Vanii. Sitten päin Slarkki, Antimage. Pika tai Jukkernautti, se on kans Koforen sellainen go to hero, tuntuu. En joo, nyt tiedä, onko se nyt niinku vahvin metahero, mutta se on aika hyvä siellä Lanel ja niinku sellainen, en tiedä, aika all around hero, et yleensä pärjää ihan ok tilanteessa kuin tilanteessa. Kyllä, ja sit se healing ward on iso just teamfighteissa, että pystyy sit vähän pidentämään niitä fightteja, antaa vähän sustainia sinne. Witch Doctor. Elikkä onks tää sitten boss 4 Zeni vai midi Zeni vai boss 3? Hetkinen, pelasko boss 3 Zeni jopa siinä yhdessä matchissa? En kyllä nyt muista. En muistakaan. Mun mielestä on kyllä ollut supporttina. Tai en nyt muista, oliko 5 vai 4 sitten ollut. Joo, Witch Doctor on aikaisemmin kans perussuppo. Ihan hyvä sellainen, saa damagea aikaiseksi. En tiedä. Vähän mietityttää tuota Juggernautia vastaan sitten, että, mutta... Ja nyksikin sitä pystyy ehkä hakemaan. Joo. Ainoa tietty, että sitten tuolla Spike-karapasella ei saa stunattua Witch Doctoria, jos käyttää ultin. Se on totta, joo. Necro. Tää nyt Finno Necro on kanssa pelannut boss 3 ainakin viime kaudella ja niin vois kuvitella, että tää nyt on sit niinku se offlane hero eikä midi hero. Lavoakin yleensä pikataan maista viimeiseksi se midi hero muutenkin, et. Joo, eikä toi Necrofos tunnu sellaiselta herolta, mitä Lavokki pelaisi. Niin, no se on totta kyllä joo. Mut siitä nyt saadaan ainakin vähän sit niinku sustainia, pystytään gruuppaa ehkä aikaisemmin ja kans niinku ihan ok wave clearia. Se on varmaan ihan hyvä se Ghost Roudekin ihan noit Future Relaxin herroja vastaan ja itse asiassa ihan hyvä myös VK-takin vastaan. Joo, on kyllä. VK-ta Future Relaxin pelas kyllä aikaisemmin. Joo. Joo, tässä on varmaan ihan safe. Jep. Joo, varmaan ihan ok kans niinku Juggernauttia vastaan. Just, että jos Jukkeri käyttää sen ultiin ja siihen saadaan vasta Freight Kingin eka elämä, mutta toisaalta siellä on nyt kuitenkin sit se Necros Kythe ja Jukkeri ulti, että periaatteessa sillä voidaan kyllä saada ne kaksi elämää niin kuin Freight Kingiltä hyvin alas, jos ne onnistutaan käyttää hyvin.
Joo, ja vähän mietityttää toi Futurisen Relaxin lainappi, että sit jos VK kuolee, niin mitä niille sitten jää siihen? Sitten bännittiin Tidehunterin Future Relaxin toimesta, että ihan kun ihan ajattelin, että Necro olisi sitten kuitenkin midihero. Kofor bännii Magnuksen, mikä varmaan on ihan ok kanssa. Nähty aika paljon ja buffaa reitkin niin aika hyvin ja saa siitä sit sitä niinku teamfightia lisää. Joo. Toimii varmaan hyvin kanssa Bloodseekerin kanssa, että jos saa siihen RP ja sitten Bloodrightin. Jep. Katsotaan, bännätäänkö täältä nyt joku toinen offline-hero kanssa. Vai. Melkein kaiken ajan käyttää. Stormi sieltä sitten lähti. Joo. Vähän ehkä toi Koforel on ehkä vähän huonosti wave clearia tällä hetkellä. Et jos se just niinku tulee Raid Kingin Skeletonit ja Zeni kriippiarmeja, niin, tai muutenkin ihan vaan niinku leinien puskuun varten, niin ei siellä oikein ole, kun toi Necro, ketä tällä hetkellä puskee hyvin. No Jukkeri ihan ok kanssa, mutta kuitenkin niinku kumpikaan suppoista esimerkiksi, niin ei ole mikään maailman paras. Tietty yksi saattaa sen Meteor Hammerin pilata, mikä sitä auttaa siihen asiaan. Joo, katsotaan mitä sitten. Kofore keksii tonne midi ja katsotaan mitä Futurisen Relaxi. Varmaan midi sieltä kuitenkin puuttuu myös. Jep. Sitten mä nyttiin Void Spirit, sitäkin nähty aika paljon bänneissä. Kanssa on aika hyvä Space Makeri. Toi kyllä tuo Future Relaxi lineuppi kyllä sellainen kanssa, että sillä pystyy tällä hetkellä aika nopeet vielä pelaamaan. Ja sitten otetaan Queen of Pain sinne, mikä on ihan hyvä niin kuin oikeastaan Enchantressia vastaan ja Jukkeri ja Necrokin mun mielestä. Että ei siinä mitään, en tiedä niin kuin, niin tuo Necro menee offlane varmaan. Että saa nähdä mikä sit Koforen leini. Tai mitä ne sit pikkaa sinne, että tuisiko sieltä tai Lavok Pattia tai Windrangeria tai muuta. DKhan on. Hyvä koppi vastaan, mutta sekin on vähän ehkä sellainen, että no en tiedä, kyllä pystyy tekemään spacea, mutta onko se sellainen, mitä Lavokki pelaisi, en ole ihan varma. Niin jo, vähän nihkee kuitenkin sit se midi, että aika tasan se sitten kuitenkin menee. Koppi ei pysty kiusaa DK:ta pois, mutta ei se DK:kaan sitten oikein tuota koppia pysty. Ei, mutta toivolta niin DK pystyy sitten farmaan aika hyvin, että sillä voisi saada Koforen aika hyvän niin sellaisen timingin lähteä puskemaan viidestään tuollainen Gone Healing Wardiin ja muuta. Death Prophet. No elikkä vähän sama kuin se DK, että siellä on nyt aika nopea tuollainen line-up, ne pystyy aika hyvin, tai nopsaa menee viidestään Healing Wardiin, Necro Healing, Death Prophetin ulti, ja lähtee puskemaan niinku torneja. Tosin onhan tuolla nyt Zenit ja Bloodseekerit ja muut, ettei sekään mitenkään hidas line-up ottaa. Ei, mutta selkeästi Kofore nyt näyttäisi siltä, että haluaa mennä yhdessä aikaisin. Jep, kyllä, ehdottomasti joo. Mut, niin kuin sanottu, ei toi mun mielestä niin kuin toi Future Relaxin lineuppi siihen nyt mitenkään superhuono on vastaamaan myöskään. Et riippuu sit vähän, että just, et Queen Creedin buildi esimerkiksi toi VK menee. Et... Joo. Tietty VK vähän kyllä kärsii niillä alkuleveleillä, kun se on niin pitkä se ultin cooldown ja muuta, että jos niin kuin Kofore saa tosi hyvän timingin, niin... Se on aika pitkälti siitä kiinni, että millaisen linja sitten menee. Et jos toi Necro pääsee juokseen jotenkin siitä yli, niin sitten se voi olla aika vaikea. Toki VK pystyy farmaa sit mettää skeletoneilla aika hyvin. Siellä on Simpongin Arkanakin täysin tehty. Tuo on varmaan Raid Kingin vähän ainakin pelattu. Siellä taitaa muutama peli olla alla, joo. Tuossa meikä yrittää saada tänne nää tiimin nimet, kun mä unohdan ne aina. Noin. Jaha, Sarva, mitä? Me ollaan säädetty jotenkin nyt silleen, että mä en pysty liikuttaa kameraa. Et äijä saa olla nyt mun observeri sit. Mä voin huutaa tässä näin sit. No niin.
Mä oikein tiedä, siis kun mun mielestä jos ei paina sitä niinku kameranappulaa, niin ei sit pitäisi käydä mitään. En tiedä, tää on väliin vähän outoa, mutta ei tässä mitään, mä voin nyt sit niinku keskittyä vaan näyttämään last hittejä ja tota niin huutamaan, minkä keuhkois lähtee. Mut joo, elikkä mitäs VK tota niin, niin VD menee bottiin. Itse asiassa, onks sul päällä nyt tota niin, niin onks sul päällä se, että sä näet molemmat puolet, koska mä näen tällä hetkellä vaan niinku futun puolella. Ai mut hei hitto, sen saa jostain korjattu, mikäköhän se komento oli. Mä näen kyllä ihan molemmat puolet. No niin, sä voit nyt hetken aikaa selostaa, mä yritän kaivaa se jostain sen komennonko. Joo, katsotaan, siellä laittaa Kofore pistää heti vardit tänne niinku alapuolelle. Katsotaan, mitäs täällä tapahtuu. Siellä vähän katellaan ylälinjalla. No katsotaan, lähteekö siellä Topis ainakin vähän haastetaan sitä runea, mut... Joo, ja täällä kanssa. Simbongi lähtee hakemaan ja saa sen runen tuolta Lavokin alta. Elikkä, miten sehän meni runet nyt hetkinen, jossain vielä runa jäljellä, mä en sitä näe nyt tois. Jossain... Joo, täällä on tuota, Radiantilla on tuolla. Joo. Ylhäällä rune vielä hakematta. Eli meni ne sitten niinku 3-1. Taisi mennä 3-1 joo. Kyllä. Futuri se Releksi ottaa 3 runaa. Joku konsolakomentaja oli, mut mikä elämätti. Nyt Jenny ottaa vähän banjohirvilyä. Polaria siellä. Lovina on ja joutuu nyt juoksemaan tonne oman tornin alle. Ja siis mulla on niinku itseasiassa muolta kamera niinku jumis täs tyyliin Ximbongis nyt, et ei edes susse. Tää menee nyt ihan niinku tuu nappiin. No vielä ei kauheasti. Tässä näköjään Bloodseekeri ottaa vähän kaulaa tuolla. Totta Finny on aika raskas damagea täällä. Otti Maledictin myös naamari. Ei kuitenkaan siitä sen enempää. Katsotaan myös. Katsotaan spektaattori. No niin, nyt meikä niinku pystyy jotain tekemään. Tässä on vähän ehkä... No joo, katsotaan mitä tästä tulee. Alhaalla vähän klässätään taas, kun pullataan kriippejä tonne jullekään. Tässä meni midi, siellä onko Civil on niinku... Tässä katsotaan sanoa niinku 14 vaikka Civil, mutta olisi yksi Sentry. Aika tasas, Lavok ehkä vähän johtaa. Lavokilla on jo 11 lästettä siellä 5 denöä. Vähän ottanut kaula. Joo, mä en tiedä tästä. Taas Finny ottaa. Toi level 1 Maledicti ei kauheesti. Ei, melkein tarvitsi se level 2 venailla. Sieltä Muppetti lähtee pullailemaan. Mitäs toi niin, tää DB-koppi matchup, niin en tiedä, varmaan tää ehkä semitasainen on, vois kuvitella. No joo, kyllä vois kuvitella, että se on, mut näköjään nyt Lavokki johtaa yhden levelillä. Toki siinä on range-kriippi vielä Xivillä saatavissa. Mm. Joo, kyllä se. No, nämä... 4 molemmat siellä. Siinä keskeyty Lavokin Spirit Saipa, niin vähän niinku turha äkkiä. Täällä... Lavokki kyllä lästiteis ja Denys johtaa tota midiä, että... Ximbongi kyllä kans niinku potis... Tää on niinku... No nyt sai Finnykin level 3.
Simpongin ehkä levu etuu vähän kansia. Kyllä isoin ero näyttäisi olevan tuo Koforin safe laneillä, että Exotic ei nyt oikein saa, että siellä Bloodseeker ottaa aika isosti kaulaa. Jep, joo, siltä näyttää. Jenny tekee työtä käskettyä. Siellä pullataan joo koko ajan. Ei anneta Jugille mitään ylimääräistä. Ja jäi nyt potis, lähteekö Simpongin melkein? Joo, kuolee kuitenkin. Lähtee, haa. Sieltä saatiin hyvin, just Deadpool se. Just ylätty. Tätä Kofore tarvii, että toi safe lane pitää saada, ettei saa ihan ilmaiseksi varmasti. Jep. Joo, ja kyllä toi Necro varmaan just niinku, se on varmaan kyllä aika hyvä tota noitte. Okei, Maledict on kettumainen, mut just se Death Shroud ja muuta, vaikka Cold Shroud mikä onkaan, niin aika hyvä. On just VK:t vastaan ja sitten tietty ton niin VD-ulti aika rohkeasti. Muutama HP jäi vaan, mutta selvii siitä. Nyt on Bloodseeker kohta level 5 ja Jukilla vielä level 4 saamatta. Tää ylälinja näyttää raffet. Tulee runeet. Tai ylhäältä. Lavokki lähti joo ja siellä on muppetti jää kiinni. Samalla Finny on ihan loveista. Ai. Pääsee just selvii kuitenkin pakoon, siitä, mutta ei oo regeniä yhtään. Mutta tää on kyllä paha, kun täällä ollaan lovina koko ajan. Niin toi Bloodseekeri vaan saa siitä sitten bensaa. Jep, ja Finny joutuu nämä mennä ihan beissiin. Beissiin asti. Siitä tulee aika pitkä juoksu. Joo. Mut 2-0 nyt Koforelle kuitenkin. Jep, ja Bloodseekeri menee tuohon veiliin, mitä nyt on nähtykin, että ei sinänsä mitään yllättävää siellä, ja Jenny tekee mekaa, ja mitäs mieltä sä oot siitä, että kumpi lineappi niinku skaalaa paremmin, että onko tässä nyt ihan muppetti potis ottaa damagea, pääsee just pakoon, mutta onko tässä nyt, vai pääsee? Joo, sinne salve meni sinne kyllä. Niin. Simpongikin lovina on siellä. Onko kun Koforen nyt pikkas ehkä vähän tällaisen lineupin, millä pystyisi just lähteä viismäinen näistä puskeja ja muuta, niin onko sillä kuitenkin niin kuin sellainen timeri? Ja siellä saatiin Paniohirvi lähtee. Kyllä tää on nyt raffin ollanen tää ylälinja Koforelle. Siellä on jo veili Bloodseekerin. Joo, täytyy katsoa mitäköhän jääks Jukkeri sinne vai. Vai mitä keksii? Onko Simpongi menos midakseen? Joo, vähän ehkä greedy, mutta niin, just varsinkin, että tuolla Koforella on kuitenkin tuolla nappi, millä pystyisi ehkä lähteä sit viismäinä puskemaan ja muuta, mutta tosiaan niinku, että kyllähän nyt toi Jukkerikin skaalaa ihan ok ja muuta, että ehkä se nyt ei ole pakko lähteä niinku sellaista peliä tekemään. Sieltä on Finnys, Tunni ja Maledicti käyttää se Coast Roudi. Pääsee pakoon. Joo, ei siinä. On kyllä manat loppu Finnyllä ja Nashilla on pari mangoa puttuu, siinä. Puttuu taas regeni Finnyltä. Tiedä käyttiks vai? Joo, et hyvin sitä saa paineistettua tuota VK:ta, mutta kyllä tarvitsi sitä manaregenia olla lisää, että pystyy jatkaa sitä. Joo, sieltä tämä yksi mango tulos nyt kurierilta. Tietty Necrofos saa noista creepeistäkin, jos vaan saa denyä lästittää, niin joo, saa sitä regenia kyllä sit lisää. Joo, kyllä toi Bloodseeker aika kaulaa vetää nyt Networkissa tällä hetkellä, et muuten nyt semitasasta parista ero tuolla midis ja kärrylläkin 100-150 eroa, et aika tasasta peli vielä. Käy VK:kin vähän enemmän tuo mettän puolella nyt. Haluat turhaa damagea ottaa siellä linjalla. Jep. Joo, ja sit saa muppetti kans sitä levua siellä potis vähän. Totta, Lavokki haste juoksee alaspäin, katsotaan. Ei varmaan VK:t löydy, mutta ehkä ai just telee. VK. Just tulee sinne ja ulti löytyy kyllä, mutta katsotaan.
Sieltä lähtee Muppetti, lähtee, nyt tulee Queen of Pain, nyt EP tää kans mukaan, ja sieltä tulee myös sit Bloodseekeri, tulee kans apu. Tulee hyvä Rupture, Nash ja Nash TP. Nash TP tää pääsee, ei pääse. Joo, ei se nyt, siinä meni Lavokin ulti tavallaan sit. Mm. Ehkä vähän hukkaan just kun haluttais olla aggressiivisia ja puskea nopeasti. Joo, ja onneksi toi nyt toi peli. Kuitenkin pakotettiin toi koppikin reagoimaan ja porttaa sinne pottiin, ettei päässyt farmaa tätä midiä sit niinku ihan vapaasti. Siellä on kuitenkin Lavokki yksinään tuolla kolmen Futurisereleksin koren kanssa networteista tappelee. Joo. Joo, siis kyllä toi toppilainen ehkä vähän huolestuttaa, mut toisaalta sitten jos niinku, se riippuu nyt esimerkiksi just VK meni midakseen ja muuta, että jos niinku Gofore vaan piltaa sellaista vähän early game tai mid game itemiä, niin siinä ehkä kuitenkin, vaikka olisi vähän networteissa jäljessä, niin on chanssiä niinku sit tavallaan niin item valinnoiset vähän vaikuttaa siihen. Et. Joo. Siellä on Midas valmis nyt, 10 minuutissa. STD topis, koppi käy hakemassa sen. Kiitos. Ximbongi on level 8,5 ja Jukkeri on level 6, no melkein 7. Siinäkin kyllä. Kyllä Muppetti jaksaa pullaa ahkerasti niin kuin pitääkin. Kuitenkin Ximbongi niinku leveleissä johtaa Finnyäkin, että joo, että se nyt on midaksen valmiiksi, niin siitä heti niinku alkaa sitä expaa tulemaan. Topis Jukkeri ei oikein lanella näytä pystyvä olemaan hirveesti ainakaan. Varmaan toi torni tosta aika nopsaa tipahtaa. Oho! Aha, siellä Nässi kävi midissä näköjään. Joo. Pyörähtämässä ja Xivi lähtee sieltä sit. Se oli tärkeä tappo saada Lavokil taas vähän niinku. Nyt halutaanko sitten Finnyn päälle mennä? Juu, sieltä Ghost Raudi popattu. Maledikti paukkuu siinä, mutta ei kyllä riitä. Joo, toi Ghost Raudi kyllä aika hyvä tossa laneella pelastaa just. Tai niinku, kun tulee Maledikti, niin poppaa sen vaan päälle niin. Ja tuli Bloodseekeri midi. Ei käytetä vielä Rupture. Ja kyllä siinä taitaa Lavokki lähteä, juu. Se oli hieno rotata kyllä. Sit. Euli löytyy, mutta taisi just äsken vasta saada sen. Level 10 Bloodseekerikin jo. Katsotaan sen. Top networkti siellä. Sit ottaa Jenny topis vähän expaa. Ja sit rikoillaan Jenny taas Bloodseekerin tonne ylös. Varmaamaan, ettei anneta yhtään tilaa sinne Jukille. Jep. Finni tulee midiin, lähtee koppi saman tien rankasemaan, mutta käytetään Ghost Raudi. Ja Muppetti tulee apuun kanssa, ai, kyllä se, joo toi. Lavokki käyttää vielä ultin, nyt pitäisi jotain saada täällä niinku aikaiseksi. Hyvä silence koppi, että täytyis Eulia, tulee, oi. Ei. Sieltä tuli Illurune, niin saatiin just se silence pois. Ai, blinkkaa pois. Nässi missaa sen stunin. Muppetti salve, sentä saatiin cancelattyä. Vähän menee taas niinku ulti, Lavokin ulti ehkä hukkaa jo. Siellä on ylätorni haettu ja siellä lähti Banjohirve kuriiri samalla. Kyllä tää Bloodseekeri nyt kohta on iso ongelma täällä, jos ei sitä pystytä diilaa. Toi Jukkerilla paljon Raidbandia tulos Blade of Alacrity, et en tiedä mennäks siellä Yashaan vai Diffusaliin, mut on kyllä ihan iloinen siitä, ettei ainakaan mitään Battlefuru aleta nyt lähtee yrittää. Et. Joo. Kyllä tarvitaan nopeampaa buildia tässä pelissä. Nämä Ximbongi seuraava itemi on Radiance, että pitäisi nyt jotenkin saada rankastua tätä niinku VK Greediä. Joo, kyllä on tosi greedy buildi nyt niinku Midas ja sit Radiance, että kyllä alas pitäisi saada painettavaa ja tilaa pois. Sitten vihun metän saisi niinku haltuun. Siellä on kyllä kuitenkin Koforella vardit on siellä metässä. Nämä koppi menee Blade Mailiin seuraavaksi, mielenkiintoista.
Joo, saa nähdä, että lähtäis Kofora nyt jossain vaiheessa sit gruuppaan niinku viidestään tai neljästään ja puskee niitä torneja, että saatais Jukkerillekin sit vähän niinku tilaa. Vai mikä tässä on niinku se gameplani? Tuolla Lavokki, Bloodseekerit ja Jennyt, mut... Lavokki haistaa jotain. Saitko muuten sen kameran korjaa? Joo, kyllä tää niinku toimii sille vähän. Simbongit lähtee ultipotist. Siellä on kolme Kofora ja heti tulee TP:t sitten apuun. Ulti tietty, level 1 ulti, että se on nyt pitkän aikaan cooldownissa, että jos jep. Kohta saatas rankaston. No sit tulee kyllä neljällä tänne puskea Futurisedelleks tota miditorni, että se halutaan kyllä nyt pois. Ei nyt oo, kun alkaa Koforeikin vähän gruuppaa, mutta ehkä tarvittais toi Necro sinne vielä. Joo, se on tai, se avain. Katsotaas nyt. Voi olla tietty, että toi nyt riittää tuohon deffaamiseen, että Futurisedelleks ei halua ottaa sitä riskiä. No nyt saa vähän tilaa kuitenkin Jukin täällä ylhäällä. Toki heti sinne tulee se Bloodseekeri takaisin. Ja nyt löytyy Euli sit Bloodseekeriltä, eli toi TP ei enää auta, jos tulee Rupture. Jep. Nämä Finny menos GG Griefseihin. Jukkeri tekee nyt sen Jasha, että varmaan tekee sen Manta, mikä voi olla ihan hyvä just tohon niinku Bloodseekeri Silenceen. Siinä olisi Finnyllä toi Skythe, että jos pääsis ton Ximpongin paukauttaa sillä, niin... Samaan tulee tää Polari ja Muppetti midin kanssa. Katsotaan, tuleeks tähän joku kähy, siinä on Lavokki. Saada käski Maledikti ja vedelti. Ja se on siinä, juu. Ai. Ihan hirveä toi damake, kun pistetään sieltä Death Wardi tulille ja sitten tulee vielä täällä on kyllä niinku kopin ultinen. Aika hyvät wardit on niinku Futurelexiltä, että... Itse asiassa siellä on sentry vielä tota, niin Koforel päällä, mutta jostain ei ole devardattu sitä. Nyt varmaan lähtee miditornikin Nashio. Saadaanko Denny, ja siitä saadaan hyvin se ottaa paljon hirviltä. Hyvä paljon hirviltä, joo. Oli yksi vendetta, mutta ei varmaan saada silmitä aiheeksi. Samat ja Finny nyt paineistaa tätä bottia täällä, mutta toisaalta ei Ximpongilla varmaan hätää. Ja itse asiassa Ximpongi teepettää tuonne toppiin. Joo, siellä näkyy. Jahas siellä lähtee sitten taas paljon hirviä. Exotikki saanut Jashan nyt valmiiksi ja näköjään Mask of Madnessin pistänyt jonoa sieltä. Joo. No en tiedä, no niin en mä tiedä. Varmaan ihan, ehkä ihan ok. Pystyy ainakin sit fightaa käyttää sitä ultia ja saada sitä kautta jotain niinku aikaiseksi noissa tappeluissa. Lavakellakin Euli ja tekee PKPtä seuraavaksi. Ximpongi vaan farmailee ja koht löytyy relikki, että nyt. Hyvin kyllä löytää farmia, vaikka toi Lanne nyt ei ehkä ihan optimi ollutkaan alkupelissä. Joo, ja kyllä niinku tota niin, mä sitten Futurex pelaa aika hyvin niinku aika aggressiivisesti tätä mappia. Että on ollut tuolla niinku vastustajan puolella aika paljon ja nyt Patsikret eivät tää pottii. Että tulee hyvä skanni Finnyltä just, Rupture käytetään ja... Vesseli, ei ollut Vesseli, mutta urna löytyy. Tulee Ghost Raudi. Katsotaan jääks. Ihan just. Sit tulee koppi, tulee sinne ja ajee, kun on niin paljon damakea, ettei siitä kyllä hyödy. Samaan aikaan pusketaan niinku toppitorni tuolla. Jukkeri piilos tornin takaa. Mut joo, kyllä mä Futurexi pelaa tätä mappia jotenkin niinku tosi hyvin, et... Aika aggressiivisesti ja otetaan sitä spacea pois silleen ja tehdään tosiaan VK niinku... Joo, siellä on kolme äijää ylhäällä ja kaksi alhaalla ja ei oikein mitään nyt Kofori pysty niinku tekemään. Bloodseekeri on niin vahva, että se ei tarvitse kuin yhden kaveriksi, niin pystyy olemaan ihan rauhassa siellä linjalla. Joo, siellä on kohta Spirit Vesselikin tehty, mikä on kyllä. Nyt tulee Lavokki ja Nässi menee. Nyt mennään Bloodseekeriin kiinni, Lavokki käyttää ultia sieltä. Tulee ja sieltä tulee Skythe ja hyvin saadaan. Koppi pääsee blinkkapakoon. Katsotaan, varmaan saadaan tuo bottitorni nyt ehkä vihdoin ja viimein. Tosin Koppikin tulee takaisin, on täältä Zeni ja Witch Doctorikin, mut en tiedä. Jos ei toi VK tänne nyt hyppää, niin... No Kopilla on kyllä ulti, mut... Luulis, että torni nyt saadaan tästä näin. Juu, eiköhän se... Joo, kyllä se tolla Lavokin ultilla. Xivi heittää se ultin... Vielä tosta. Tulee mekaa ja... No, mutta ja nyt saadaan ihan hyvin taas spacea tehty Jukkerilla. Jukkerilla tietty VK farmaa samaan aikaan, et ei niinku sinänsä... VK aika kovas network leadis muutenkin, kun on se mitä se saanut farmata koko pelin käytännössä, et...
Joo, siellä on 600 kultaa Radianseen. On kyllä on melkein 3 000 ero Jukin ja VK Networkissa. Mä olisin melkein ehkä yrittää jopa puskea tuolla niin T2-stakin tuolta potista, kun kuitenkin oli koppi käytti ultia ja muuta ja VKT ei ole vielä näkynyt. Ja... Nyt haetaan sit Polar ja Finny juoksee perässä, mutta siellä on vielä toi miditorni on pystyssä. Sieltä tulee hyvä, hyvä kive. Kivet siitä. Ja sieltä ensatressi pölliikin sit toisen muut kolmeen. Rupture, Finny. Rupture. Coast Roadi. Hyvä stunni Nashilt siinä. Ai ja sen Jenny ottaa takaisin muista olemiin. Ensin on tressi Jennyn tappelu. Ja sit tulee Ximbongi tulee myös joinaa tuolta yläpuolelta. Se on reliikki valmis, varmaan tulee Radin kurierilta just kans. Ja joo, tää on nyt just oikea aika tapella Futuras Relaxillä. Siellä on Radi tuli valmiiksi just. Ja ei välitä kyllä mistään, juoksee ihan kylmästi vaan Exoticin perään. Joo. Stick Charge ja ultiini. Ai ai ai, kyllä tulee. Nässi taitaa tipahtaa tuohon pois on. Lavakin hyvät siphonit, mutta katsotaan riittääkö se. Saadaanko Ximbongilta eka ulti alas? Kerran lähtee, mutta ai ai. Ja sieltä lähtee Bloodseekeri saadaan skythen avulla alas. Siellä on Omni vielä Jukkerilla jäljellä, siltä varmaan joku suppo lähtee tosta noin. Nyt tota muppet saadaan ai, kiinni ai, siellä. No, Jennyn creepit ainakin. Kuoli siihen Omnislashiin. Joo, eikä muppettikin varmaa. tosta tipata. Vai saadaan kiinni? Kyllä se saadaan joo. Se on... Yksi right-klikki lähti, se riittää. Joo, no saatiin Bloodseekeri alas. Lavokkikin säilyi hengissä. Ei nyt mikään ihan huono. Ei mennyt torniin. Lavokki ei, Nassi joutui buybackkeen, mutta... Ihan hyvä holdi kuitenkin, miditorni säilyi siinä. Ximbongi kans tietty säilys ulti meni, mut kaikkeen ei voi saada kuitenkaan. Siellä on GG Creepsit nyt, tota niin, niin Necrol valmiin. Tos Lavokin ulti taas, jotenkin mä haluaisin nähdä, että ehkä yrittäis just lähteä puskemaan vaikka tota miditornia niinku viidestään. Joo, siellä on Lavokil tulee nyt PKP kanssa, että nyt vois olla se power spike mennä. Tietty, nyt on Radi tol VK:lle. No PKP tietty auttaa siihen, mutta just että olisi ehkä jos ennen sitä Radia lähtenyt vähän puskeen, niin tulee hyvä spike karapase, mutta se onkin illu se VK siinä midis. Joo. VK ottaa kyllä nyt kaulaa ton Radian sen, että toi on niinku maksanut nyt itses takaisin toi greedi. Greedi buildi. Joo, ehdottomasti. Jukkari kuitenkin enemmän tollasessa niinku combat buildissa, on toi Yasha Momi. Momi nyt tietty, no kyllä ne molemmat opettaa farmaamista, ei siinä mitään, mutta just ei oo mitään Midas Maelstromia tai Patlefuria, niin tässä ehkä yrittää lähteä sit vähän tappeleen kanssa enemmän. Sit varsinkin ulti tulee pois cooldownilta, et... Toi... No, kopillakin kohta PKP valmis. Nyt on ennen sitä ehkä mennä yrittää, kun Lavokilla on vielä se tuore PKP, mutta kopilla ei ole ihan vielä. Mm. On kyllä mielenkiintoinen, että kopin niin kuin Blade Mail suoraan PKP:hen bildiin. Että... Blade Mail on kyllä ihan hyvä. Niin kuin... Varmaan yrittää olla se toinen tai kolmas frontliner, ja tippaa niin vaan sisään ja Blade Mail päälle. Pöllitään Nassia, että täällä on Blasinkeri, Finningimbus. Menee Maledikti ohi. Ja nyt Lavokki käyttää ultia sieltä. Hyvä silleen se tulee. Sieltä ja Polari jää kiinni. Sit juostaan perässä. Rupture tohon Deathrubettiin, mut... Ruppetti lähtee. Oli Siphoni siinä, niin ei paljon Rupturet haittaa. Mm, kyllä. VKT ei tappelu kiinnosta. Se on varmaan ihan oikee. Siellä on kohta AC:kin valmis, huhuh. Huhuh, kyllä on. Ihan mahdoton farmi käynnissä tässä. Mm. Toisaalta Jukikin farmas koko ton ajan. Juu, et on se Jukkerikin ottanut nyt kiinni ihan hyvin, et kuitenkin kolmantena network. Ja sit ei tää nyt niinku, ei kuitenkaan nyt on niin iso network leadi VK:lle, et ois mitenkään niinku ihan mahoton tää tota niin. Ei, niin. Se on. 5 000 network leadi tos Futurais Relaxillä ei oo vielä mikään ihan mahoton. Ei, se tulee Manta nyt Jukkerille, mikä auttaa sit siihen Silenceen kanssa, et...
Tulee Finny menee Atokseen. Mitäs mieltä siitä oot? Joo, varmaan halutaan just ehkä siihen sit koppiin niin. Godseekeriä kätsiä. Mut toisaalta Kopilla nyt sit se PKP on. Et... Niin ja sit periaatteessa tuolla Kopilla nyt on Blade meillä PKP-pildi, niin mä en tiedä onko se nyt sit se suuri uhka. Niin. Siellä on nyt, ei kun jäi vielä pottuu 400 tosta AC-sta VK-olta. En kyllä ihan varma. Bloodseekeriltäkin löytyy toi euli, että ei se Atos nyt siihenkään niin, että ehkä se nyt vaan se, että noi ei pääsisi niinku disengagea toi Futureleksi noista matseista. Et niin, että halutaan pitää ne siinä DP, jos käytetään niin, DP-ultia. Niin, just näin. Ja tossakin kuitenkin tuossa spotissakin niin pistettiin Rupture DP-hän ja juostiin pakoon, niin ehkä yritetään sitä sitten vähän estää. Et voi olla ehkä ihan hyväkin itse. Joo. Ja nyt menee Futureleksi Roshanille. Jep, menee. Siellä on AC valmis. Käytään kyllä niin hyvin nää timingit. Saman tien kuin Radini niin lähdetään tappele, saman tien kuin AC, niin suoraan Roosalle. Juu, ihan selkeät niinku timingeja. Se on se yksi itemi ja sitten tehdään tää asia ja toinen itemi, niin tehdään toi asia. Nätisti menee kyllä, eikä tonne oikein voi sitten Kokore lähteä haastumaan. Tulee vielä runetkin. Mutta onko Simbongilla sitten kolme elämää? Se alkaa olla jo niinku... ehkä hieman haasteellista, jos ei sit niinku saada tapettua muuta Futureleksin tiimiä siitä ympäriltä. Niin, se on ehkä ainoa, mitä tässä sit niinku voi tehdä. Jos mennään fokusaa se Ximpongin, niin kolme elämää siinä saa ostettua niin paljon sitä aikaa, että... kyllä vaikea fight. Smash pyörii siellä. Hakee ehkä vähän informaatio, missä vihu mennään. Joo, sitä Nashi tykkää kyllä tehdä, että niin, jos tää kuuluukin nyksillä tehdä, että hakee vaan joo. Sitä. Tekee menee VK:n blinkkiin nämä seuraavaksi. Ehkä ihan hyvä saada lisää kätsiä sinne. Siellä on nyt, Koforilla on kyllä aggressiivisia vardeja tuo Futures Relaxin alamettässä, mutta sit koko Futures Relaxin tiimi on ylhää. Jep. Nyt halutaan tää ylätorni sitten alas. Siellä on kyllä DP-ulti löytyy ja skythe löytyy. On kyllä vaikee fighttaa tohon aikikseen. Kyllä. Joo ja vähän ehkä puuttuu tuolta Koforelta se tyyppi kun aloittaisi sen tappelun. Tai silleen, että jos, okay, jos sen yksi pääsis niikkaa sinne keskellä, niin ei oo sellaista jääks hyppy-stuni-juttua oikein kellään. Et... ei ole sellaista suoraa, että toki Necro voi sinne kävellä, mutta siellä on kyllä niin paljon tuota Magic Damageekin, ettei se. Niin ja sieltä tulee sitten aika hyvin, jos Disablee nassuu. Joo. Jännä nähdä mihin Bloodseekeri, tai mitäkään Bloodseekeri mahtaa seuraavaksi pildaa. Joo, ei ole jonossa ainakaan näy mitään, että varmaan mietiskelee. Travelit Lavokilla. Shivase haluaa. Nämä basheri, nämä jukkeri. Pipeä ei ole Koforella, et ehkä sitä ehkä vähän kaipaisi, kun siellä on kuitenkin radiossa. Niin. Ja nyt hypätään lavakkiin. Sieltä saadaan netti hyvin koppiin, sieltä käytetään lavakkiin tämä PKP. Ja ai kun sattuu, ja sieltä lähtee lavakkiin. Siinä saatiin jo niinku Simbongin aikamaa. Kato, Omni lähtee eka. Sieltä, oi, hyvä karapade tohon VD-ultiin. Bloodseekeri lähtee chaseaa haikkarille ja... Nyt tulee buybackit sitten ulos. Se ja taas huomaa, että Simbongi sai blinkin ja sit taas mentiin fightaan. Että se on aina itemmin ja sit mennään. Siellä on vielä Simbongilla kaksi elämää jäljellä. Kohta kolme taas 10 sekunnin päästä. Kyllä niinku Lavokille ei ultii, ei omnislashii. Siellä on Necros kytse. Lähteeks? Katsotaan lähteekö haikkariin sitten vai... Kyllä taitaa lähteä yrittää haikkariin. Botti T2 on kyllä vielä. Mut nää me mennään vaan joo sinne vaan. Suoraan Finnyn kippuun. Ei riitä damage ihan siihen. Siellä on vielä Simbongilla vielä aikis jäljellä. Ehti toi ulti tulla cooldown nyt pois. Skythe löytyy, mutta ei oo omnislashia eikä sit tota Death Prophetin ultiakaan. Vaikee holdi on.
Lähtisikö? Ei ihan taida riittää. Ja sinne malediktia käskeihin. Ei oo follow-upi. Tuolta siinä on ehkä vähän se ongelma, että jos Ximbongi hyppää tuonne sisään hakkaamaan, niin ei kyllä oikein tornidamagea sit niin hirveästi. Joo. Kun sen niin kriipit on tuonne kuolla. Kyllä on koko ajan lovina toi Ximbongi tuolla. Ruptura ei finne, mut... Siellä on healing ward, eikö hiilaa? Lähtee Nashi vähän kattelemaan, jos saisi jonkun kiinni. No muppetti jää siihen midiin ja siitä varmaan otetaan. Klimmeri, sieltä saadaan sentry maahan ja... Joo, eiköhän... Eiköhän tipahda. Oho, sieltä tulee kopil tulli taas. No oikein tiedä... Yritettiinkö siinä pelastaa, et ehtis teevettää tai jotain, mut... Niin. Kuitenkin aika pitkä toi cooldowni tossa kopin niin, uutissa. Niin, kun ei ois nyt tos taas ehkä chanssi yrittää sit jotain paineistaa. Nyt jos täytyy VK topista. Siellä on taas tupla ultit. Tai aagis ja ulti. Joo. Mut varmaan pystytään kyllä kiteemään tolleen aika hyvin, ettei Ximbongin yksin ehkä sit... Apuvoimat tulee, paikalla. Polari tulee sieltä. Ja nyt jää Finny kyllä siihen. Ai. Siellä on nyt spinne käynnys, varmaan Jenny tipahtaa. Ximbongi ottaa kyllä damagea siinä, lähteekö... Aegis loppu! Oho! Huhhuh. Oi. Siin kävi. Aikamoinen. Joo. Siinä ei ollutkaan ajoitus sit niinku ihan täydellinen enää. Varmaan jää Bloodseekerikin. Saako niin. Vielä jo perässä jo? Kyllä se jää sieltä. Joo, aika hyvä. Joo, kyllä niinku... Varmaan just toi lavokii meni noihin traveleihin sen takia, että saa just juostua jengiä alas tol Spirit Symphonille. Ehkä sen takia se niinku Atoski voisi olla tosi, ei Finny siellä vielä ostanut mitään, että saa nähdä. Mut nyt oli kyllä tosi hyvä niinku Goforel. Me saatiin vähän network leadiinkin niin kiristetty ja nyt lähdetään sit puskeen neljästään. Tietty se Necrobootto nyt, niin ei ole ihan niin kova susteeni, joka on siellä Healing Ward ja toi Enchantressi, mut... Joo, siellä näyttäis Exoticki menevä Abyssal Bladeen nyt, että halutaan joo. Sitä lockdownia varmaan sit lisää. Joo, luultavasti joo, siltä näyttäis. Mä en tiedä, et oisko jotenkin, no siellä itse asiassa Bassari backpackissa, sen Dani kannattais ottaa sieltä pois, mut niinku just se, et oisko toi pelkkä Bassari riittänyt ja sit mennyt niinku sen jälkeen. Nyt on kuitenkin toi bildi on vähän sellainen, että okei, sitten damage omnislashilla, mutta et sä oikein pysty menemään right-klikkaa ketään niin kuin sen jälkeen niin hirveän hyvin. Joo, aika. Että pitäisikö aika jättää tähän basheriin ja sitten niin yrittää jotain vähän sellaista, vai mennäänkö niinku, ulti edellä. Toisaalta ehkä sitten se, että saadaan ne stunit kiinni, niin lavokki pystyy sitten tekemään damagea ja muuta, niin saattaa kyllä riittää ihan hyvin. Et. Ja Finnykin nyt näyttäisi tekevän Eulia sit kuitenkin. Ei mennäkään siihen Atokseen. Ja Ximbongi tekemässä kans Abyssalia Passeri löytyy jo. Kyllä tässä niinku tietty Jennykin jossain vaiheessa alkaa vähän fall offaa ja muuta. Et kyllä tässä nyt ihan ei oo Kofori menettänyt kuitenkaan yhtään niinku T3 vielä. Et, ja tuolla T2 botis vielä jäljellä. Et on kyllä niinku chanssit kaikkea vielä tässä matsissa. Joo, eikä tässä nyt oo, se on 8 000 network leadi tuolla. Saatiin aika hyvin otettu takaisin tuolla, kun saatiin Ximbongi tapettua. Ja... Mutta esimerkiksi Ximbongi, eli saatu Abyssalin valmiiksi, niin on käytännössä niinku 6-slotted, okei, okay, varmaan sieltä sit myydään jotain midas tai muuta, mut niinku, et ei nyt välttämättä enää ihan hirveästi sit skaalauduta siitä eteenpäin. Joo, ja VK:nkin late game on sit vähän outo, että jos ei tavallaan toi muu tiimi skaalaa tarpeeksi, niin ei se VK:kaan sit yksin oikein pysty. Joo, ja sit tuolla on kuitenkin se Spirit Siphon ja sit Necro se Hardstopper, kun tekee niinku prosentti base damagea ja muuta, niin... Joo. Eikä se on just se yksi hyvä skythe, niin jos saadaan ajoitettua siihen, niin siellä ollaan aika pitkään pois pelistä. Sieltä taas ottaa Futurelaxi niinku mappi kontrolliin ja pakottaa Koforea pysyä basis, mikä sit tässä meinaa sitä, että mitäs meidän Roosa sanoo, 2 sekuntia, nyt spawnaa. Noin, sieltä tuli Roosa, niin nyt on taas Futurelaxilta hyvät sääset käydä hakemassa, jos joku se sieltä käy scouttaamassa.
Joo. Mut itse asiassa VK lähtee bottiin. Jaa, mahtaako siinä muppetti käydä? Ei, juoksee siitä vaan ohi. Ehkä menetetään se chanssi siitä nyt, kun Kofore lähtee. Kuitenkin jos noita networkteja katsoo, niin siellä on Ximpong ja sitten on kuitenkin toi DP Jugi siinä. Että jep. Vähän on nyt kyllä toi Bloodseeker ja Koppi on vähän tippunut tuolta. Joo. Finny on vähän jäljessä ehkä, mutta eipä se nyt niinku. Itse siellä on nyt Finnilläkin on niinku, se on Griefs sitä Euli, ettei tehtykään sitä Atossa. Nyt nämä mennään Pipeen. Pipeen seuraavaksi. Joo. Siellä on Lotusi Bloodseekerillä nyt. Katsotaan, aletaan tekemään näitä vissiin VK-buffi-itemeitä vaan. Joo, se on varmaan just ihan fiksu, että päästään niinku tuota haikkaareisit yrittämään. Nyt on VK-llakin se tabi valmis. Jep. Buybackia ei tosin ole nyt. Katsotaan mennäkö. Ja siellä mennään vaan sit päällä. Finnöi suoraan, tuplastuu niitä. Oi oi, bashaa vielä. Oi oi oi. Sieltä tulee kopi ulti hyvin. Ei oo buybackia siellä Finnöllä. No taas. Sitten lähtee rupture banni, joo. Varmaan saadaan se. Joo, se alas. Sieltä tunaa. Mikä kritti. Että jos sit buybackia just tosiaan Finnylle eikä banjo hirveellä, nyt varmaan lähdetään sit haikkari kokeilemaan ja kun on se lotusorpikin tehty, joten en tiedä odotettiinko just sitä vai mikä oli peli. Et ehkä ton ruosa olisi voinut yrittää tuolta hakea, ehkä se olisi ollut vähän riskaa peliä, en tiedä, mut. Joo, siellä on toi jämä T2 alhaalla, haetaan se pois ja sit varmaan koitetaan tonne haikkariin. Tos Finny spawnaa kuitenkin 15 sekunnin päästä. Niin onko tässä sitten kuitenkin vähän, että ei ihan niin äkäisen. No nyt varmaan siellä on kuriiri on Roshanilla. Siellä on Ximpongin kuriiri Roshanilla kattomassa. Juokse sinne. Saa nähdä, lähtekö Ximpongin. Pystykää sooloomaan se ehkä. Varmaan sen verran tuo damage ja lifesteali. Joo, skeletoneita ei nyt ole, mutta siellä scouttaa Ximpongin kuriiri. Niin siinä. Next level place. Sit saa silloin kun ei oma tiimi mene haikkariin, niin laitetaan oma kuriin. Kofore skannaa. Skannaa tuota Futurelexion pitis ja sieltä tuleekin Nashi. Ei oo Sentry. Ei oo detectionia. Nyt saattaa aika hyvä. Saako siitä? Tuleeks vuoden Snatchi? Oi. Ei ottanut. Ei saanut. Se on juuri ainakin. Maas vielä. Siellä on edelleen. Kuka sen ottaa? Ximpong sen ottaa. Joo, sieltä sitten. Ai. Kofore sai tapo siitä radiosta kuitenkin. Siellä lavokki tippuu, koppi tippuu, koppi buybackkää. Ximpong aika lovina. Mut sieltä löytyy tosiaan Aagis ulti. Ai. Ja kolmen saa tohon kopin ultiin sitten. Ja kyllä sieltä taitaa nyt. Siellä on banjohirvi enää ja taitaa Enchantresskin jäädä kiinni sitten. Se oli kyllä lähellä, ettei saanut siitä. Oliko sitten reppu täynnä vai mikä oli? Ei saanut sitä napattua. Niin. Siellä oli kyllä aika paljon noita unittejakin siellä pitissä, että varmaan vaikea klikata siihen. Niin, juu, se on totta. Lähellä oli kyllä. Kofure yritti siis ottaa niinku fightiin. Ehkä se oli ihan hyvä päätös, kun oli kuitenkin Futurelexillä aika kruuvattuna, mutta juu, ja tosi hyvältä näytti sitten, mutta ei sitten ihan. Nyt siellä mennään lavakin päällä niin perkeleen syvälle ja varmaan tipahtaakin. Ei, hyvä euli. Välttää kopi ulti. Sieltä tulee dieback kuitenkin DPLt. Siellä on koko nyt Koforen tiimi buybackänny, ei oo ulteja. Siellä tosiaan banjo varmaan tipahtaa Ximpongiin, jep. Noin. Finny yrittää kovasti, jep. Mutta ei riitä ja ultra ja onks se sitten. Tulee Krampake. Lähetäänkö hakee Fountainia? Lähetäänkö hakee? Onko se? Ei oo siellä! Futsiikkeri pölliin. Ai. Mut sieltä tulee Goforelt GG. Oli mun mielestä niinku kyllä aika tiukka matsi. Vaikka, no Futurelex nyt oli koko ajan sellainen johto ja ehkä mappikontrolli, mut kuitenkin mun mielestä oli ihan tasainen matsi. Et toi Roosa fightti nyt, et ehkä ois vaan pitänyt yrittää pölliä se silloin yksin ja muut olisi sitten niinku ollut menemät sinne, että se nyt sitten ehkä kostautui ja sitten lavokki buyback ja se muut ei ja no
En mäkään olisi ehkä uskonut, että se VK hyppää sieltä niin, niin aggressiivisesti tuonne T4-osille, mutta se oli kyllä Ximbongilta ihan niin kuin hyvä peli, että ei siinä mitään. Joo, aika äkäsen siellä huomattiin, että TP Pinebackkäs ainoastaan, että sitten heti vaan sinne. Ja kun on kolme elämää, niin se on helppoa sitten vaan mennä sinne diveemään. Joo, näin se on. Oli kyllä, ehkä VK pääsi sitten vähän kuitenkin liikaa edellä siinä, niin. Joo, ja ne aikikset, se fighttaaminen, ne meni niin vaikeaksi, niin. Pitää kolme kertaa tappaa se VK, niin ei sitten. Ja kun on isoja ulteja ja sitten ilman niitä ulteja on niin vaikea fighttaa, niin sitten. Jep. Mutta ei siinä mitään, mun mielestä niin kaiken kaikkiaan silti oli niin kuin hyvä matsi, ja olisiko kyllä mennä niin kuin ihan kumpipäin tahansa. Kyllä se oli pitkään tiukka, joo, kyllä. Mutta joo, otetaan tähän väliin niin kuin pieni tauko ja jatketaan sitten kakkosmatsin parissa. Yes. Hyvä.
lovers on the run, follow in the dark, and there is no way out. The end is closing in, feel the loneliness, so let me think out loud. Is this the last time you're here after midnight with me, with me, with me? If this is the final, then be in denial with me. Fuck with my head and make me feel that you still love me like it's real. And for a minute, could we smile like we made it? And would you touch me where it's good? Cause I could love you like it's true. And for a minute, could we smile like we made it? For a minute. Niin, sit päästään starttaamaan peli numero 2. Katsotaan, keksii Skofore avaimet Futurelexin voittamiseen. Kyllä siinä oli ekas peli, se oli ihan hyviä hetkiä. Joo, mä olin tosi hyvä peli kaiken puolin, että olisi niinku voinut kuitenkin mennä kumpaan suuntaan tahansa, vaikka Futurelexin nyt ehkä sellainen pieni johto olikin koko ajan, mutta kuitenkin niinku Oli, mutta se oli viiltää. Oikeastaan sitten loppupeleissä aika lailla kaikki kiinni siinä VK:ssa, että jos siihen vaan olisi jotain keksinyt, niin olisi voinut mennä toisinpäin. Sitten on Spirit Breaker bänni Futurelexilta ja sitten Kofore bänni sama Phoenixi. Itse asiassa taisi Futurelex bänni Spirit Breaker viime pelissäkin ehkä. Joo, toi oli, taisi olla para ja sitten oli Pugna. Katsotaan, tuleeko se Pugna sieltä. Mä en tiedä, onko Kofore pelannut tuota Spirit Breaker? Tidehunter, mielenkiintoista. Ei lähtenyt se Pugna bänneihin, että katsotaan. Koforehan vetäisi meitä vastaan first pick. Se on ehkä tämä olla joku ansa. Ansa niinku. Sieltä bännätään sitä Bloodseekeria, sitä ei haluta enää ensi matsiin. Tuo ID-bänni on aika mielenkiintoinen. En mä tiedä, mä kyllä muistan, että mä olisin Finny nähnyt, että se olisi pelannut tuo ideä. Ja tuntuu jotenkin, että on kuitenkin on niinku ne Marsit ja Darkseerit ja muut, niin onks Tide niinku se? Joo, on kyllä outo bänni, en tiedä. Tide on tietty aika helppo pelata, et sieltä pikattu se CM, kun se ei mennyt bänniin. Katoan, tuleeks Pugna first pick. Kui isot kohones löytyy lavokilta. Olisi jännä nähdä, mitä vastauksia Futurelexiltä sitten siihen tulisi. Niin, se midi oli kuitenkin aika niinku tasainen, mutta Slavokki jopa sen voitti. Eikö saanut voittaa pikkasen? Kyllä mun mielestä vei niinku alkupelissä ainakin lästiteen siellä Denyissä. Että silleen, niinku, ei sieltä tule sen yksi kuitenkin. Tietty on tässä, että pystyy sen Pugnan tuohon pikkaamaan, jos haluaa. Mutta en tiedä, että ehkä se nyt ei ole sit niinku, tavallaan Futurelexin kaliberin tiimiin vastaan niin sellainen ylivoimainen pikki tai muuta. Niin. Kyllä se. Joo, saa nähdä. Mitäs? Viimeksi oli. Oliko se Phoenix Jenny? Ei kun toi Platsikker Jenny, mikä päännettiin. Tai se pikattiin viimeksi. Tuski. Sitäkään ei ole näkynyt kyllä varmaan tässä turnauksessa kertaakaan. Eikä nyt muutenkaan ehkä ihan hirveästi, kun sitä joku kritti taisi EG eli jossain matsissa pelata, mut. Jotenkin tuntuu, että se on ihan vahva nelosena nytten, mutta silti ei jengi pelaa sitä. Mm.
joku pari hassua peliä näkynyt, tuskin kolmostakin, mutta ei varmaan tässä ole siitä kyse. Tuskin vaan, mutta eipä sitäkään tiedä. Katsotaan, miten Gofore lähtee niin kun nyt vastaa siihen, että... Ja Kiro. Okei. Okay. Ihan tommonen solid. Joo, se on ihan hyvä. Periaatteessa jos tulee vaikka jotain sitä snowballin naamaa, niin voi heittää siihen sitä ice bathia. Mahtaako VK mennä nyt bänneihin vai luotetaanko siihen, että pystytään se sitten hoitelemaan? Niin, niin, se on hyvä kysymys. Mä en tiedä, mä sitten kun yksi ja Kiro on molemmat mä sitten ihan hyviä kyllä niin kuin CM ja Tuskia vastaan. Että... Kyllä joo. Tietty lumipallo sit pystyy pelastamaan, jos sieltä tulee jotain isoja ulteja tai muuta single targettia. Pännitä AM. Tarttu yksi AM-matsi tässä kanan liikaturaksessa nähdä ja se taisi olla päätty häviöä. Ja oli tosi suositus siinä, kun oli just se Sangeet jassa, Halberdi Mantabildiin, mutta nyt kun Halberdi kalliintui vähän, niin sitä on kyllä näkynyt ihan niin paljon. Sieltä tulee nyt se VK-bännikin sitten, ehkä ihan fiksu, niin päästään nähdä sitten Ximbongin jollain toisella herralla. Joo, tuntuu, että Futurelleksi osaa just, tai on tuollainen comfort pikki toi VK ja osaa pelata hyvin sen ympärillä. Et se on varmaan ihan hyvä bänni laittaa tähän väliin. No jos musta, mitäs Tani Ximbongi on muuten pelannut? Pääskö trollia? Trollia pelasi joo. Trollia ja VK:ta ainakin. Eihän Futurelleksi oo. Joku jukkeri ehkä nähty. En tiedä. No, luultavasti en nyt muista. Kuitenkin osaa pelata niinku muitakin heroikoista VK:t. Aika kauan nyt käytetään niinku. Tulee se Voidibänni sitten kuitenkin. En tiedä, keskusteltiinko siitä enemmän, että mitä halutaan pikata seuraavaksi, että bännetäänkö sitä kohtaa jotain, ja sieltä tulee sitten pukki taas. Ja sitten tulee se pukno. Joo. Spectre oli vapaana kanssa molemmissa peleissä. Tietty se nyt on sitten niinku astet hitaampi hero jo, mut ollut ihan vahva kyllä kans metas. Joo, olikohan Spectre bännityn hero nyt se on vielä poolissa. Nähdäänkö sit Spectre peli, kun ei bännitty? Mutta ei sitä nyt kyllä viime pelissäkään mennä bänniin. Mut tietysti sit siellä oli se VK, mikä oli ehkä comfort pick, ja oli se Jukkeri, mikä oli myös ehkä comfort pick. En tiedä, Spectre olisi kyllä ollut ehkä vähän turha hidas niin kuin viime peli olisi ollut sit kummalla puolella tahansa. Juu. Tai no en mä tiedä. Midas radi. Niin, kyllä sieltä sit olisi farmannut kans, mut ehkä, no joo. Sveni on näkynyt kans paljon ja yksi niin kuin parhaimpi kärry tällä hetkellä, kun saa pilataan se Akha ja sillä pääsee sitten niitä supermieshyppyjä tekemään. Joo, tavallaan Akha poistaa just sen niinku catch-ongelman Sveniltä ja sit just sen passiivin avulla pystyy farmaamaan tosi nopeasti, ei tarvii oikeastaan farmia tai meitä kauheasti tehdä. Toi Brewmaster. Onks tää sitten boss kolmonen varmaan? Kyllä sitä on enemmän offilla pelattu. Muutama kertaa ihan... midissä näkynyt, mutta... Periaatteessa ihan hyvä kyllä toi Futurelleksi line-up taas Veni vastaa silleen, että pystyy kyllä kiteemään sitä, vaikka tietty Veni varmaan sen PKB niin kuin tekee, ja sitten pystyy heittämään niitä sardeja, pystyy seivaamaan lumipallolla ja muuta. Et. Joo, kyllä niin kuin tuntuu jo tässä vaiheessa aika ikävältä Sveni-peliltä, että siellä on toi Brewmasteri ulta ja sitten heittää ilmaa, ja lumipallolla voi tietty ostaa aikaa paljon. Ja... Lisäksi sit, jos ei sitä stunia tavallaan, jos CM heittää ultin ja jos sitä stunia saatavilla, niin saa lisää armoria siihen, niin senkin tappaminen voi olla. Juu, ja sitten kuitenkin CM pystyy just kiteämään Sveniin, niin
Sieltä tuo nyt Finn Dark Series itse asiassa auttaa ihan hyvin kyllä Sveniä silleen, että saa sen surgen, niin pääsee ehkä sitten päällä. Joo, ja vakuumilla jengi kasaa ja sitten sinne Sveni kauttaa. Kompaa löytyy kyllä. Ja siitä saadaan nyt ehkä vähän paremmin kans sitä, niin kun saadaan Sveni ja se Akha ja Darkseerille Blinkki, niin pystytään ehkä aloittamaan fightteja vähän helpommin kuin viime pelissä. Joo, nyt on niin kun selkeästi semmoinen fightin aloitus löytyy kyllä tässä. Ja taisi GoFore aikaisemminkin pelaa mun mielestä, ainakin yksi Darkseer-kombolla saatiin hyvin aikaiseksi pelattu, joo. Tilaa. Joo, mietin, mikäköhän niin midi-tohoiset menisit. Mutta ehkä se jää nähtäväksi. Varmaan jotain sellaista mobiile pelintekijää. Nyt sieltä tulee sitten se Voice Spirit, mikä ei vielä ollut mennyt bänniin. Joo, sitä Futurelex kyllä. On kyllä varmaan itse asiassa meitä vastaan hyvin. On kyllä varmaan itse asiassa hyvä hero tähän, kun ei tuolla nyt ole kuitenkaan Kofora saa niinku superhyvää catchia. Että aika hidas on se Svenin niinku stuni. Okei, Jakirolla on Ice Pass, mutta sekin on aika hidas. Ja on yksillä on se Karapa se. Mut niinku en joo, tiedä niinku, että varmaan pystyy kyllä aika hyvin fighteissa liikkua tällä hetkellä vielä ympäri. Joo, ja taas yksi hero lisää, joka kitee vaan Sveniä, että kyllä näyttää niinku siinä mielessä vaikealta Sveni-peli. Tuolla Stormi ja Lifestealer-bänni. No joo, tuolla tuo Stormi-bännikin on hyvä, ei tuolla niinku Futurelexilläkään kyllä niinku stuni nyt oo. Et okei, ehkä tehdään Akha Void Spiritillä ja muuta, mut kyllä niinku just vähän niin kuin puuttuu sellaista niin kuin kunnon disaplea. Joo, ei ole semmoista hard lockdownia kyllä oikeastaan. Toki tuskin nyt pystyy lumipallolla sisään ja sitten nyrkillä naamareen, mutta sekin on sitten vaan single targettia. Jep, se on nyt se DB-bänni. Void Spirit, varmaan se sitten taas kärry puuttuu Futurelexiltä ja Koforelta sitten toi midi. Joo, näin voisi kuitella. Futurelex on musta tuntuu, että varmaan kaikissa matseissa on aina halunnut pikata Radiantin sen sijaan, että valitsi esimerkiksi last pickin. Juu, että tuntuu, että toi puoli on tärkeämpi kuin se pickijärjestys. Sieltä päätetään Juggernautti. Jukkeri on kyllä itse asiassa aika hyvä kans Sveni vastaan, jos saa vaan Omnislässä siihen ja niin kuin oikeastaan kaikki muitakin Kofor-heroja vastaan, ihan niin kuin fiksu bänni. Joo, ei ehkä kärsi Lanellakaan Darkseeriin vastaan niin paljon. Viiveri. No sieltä tulee lisää sitä kiteä. Nyt joo, kyllä on nyt kiteä paljon niin, Futurelexillä. Nyt tarvitsisi kyllä Koforesta jotain niin kuin joku kätsi nyt kyllä niin tarvitaan lisää, että tuntuu, että ei kyllä riitä Koforen kätsi, niin, vaikka siellä Darkseeri löytyykin ja yksi. Mutta ehkä esimerkiksi just tuo Tidebännekin oli sen takia, että tiedettiin, että tulee tällainen line-up. Ja kuitenkin joku Ravage on vähän parempi mun mielestä kätsää heroi kuin esimerkiksi Darkseeri. Niin kuin no siinä on sitten vähän sitä kätsiä. Mm. Tosi ei se kästuni nyt sille supervarma ole, mutta jos se osuu, niin sit siinä on istutaankin kyllä hetki, että varmaan ihan mielenkiintoinen matsi tulee. Toi Viiverikin nyt silläkin kyllä pystyy splitpushaa aika paljon, mutta ei varmaan nyt lähdetä ehkä ihan yhtä paljon farmailemaan jotain junglea ja muuta kuin sillä Wraith Kingillä. Joo, se on näköjään joo. Safe on ne Viiverihän. Kyllähän toi Windranger niinku on ihan hyvä tätä Void Spirittiä vastaan, jos sä saat vaan niinku beitattua skillejä ja sit saat sen shacklen, niin kyllähän se lähtee. Juu, ja ihan esimerkiksi noin niinku Futurelexin pääkorret, siis Weaver ja Void Spiritti, niin jos ne jää kiinni, niin kyllähän Sveni ne niinku tappaa. Juu, niinku se on ihan helposti kiinni, että jos jää kiinni, jos saadaan kiinni, niin damagea löytyy kyllä.
No niin, toimiiko kamera? Kyllä. Meidän pystyy jopa zoomaan no, uloskin. Herra isä! Aika ei elätty. Nyt on laatustriimi kyseessä. Veli, sieltä. No ollaan, että menee aika silleen, kun ajateltiinkin, että eipä nyt mitään yllättävää. Ja mielenkiintoinen tämä Brewmaster tuskilaneet. Kaksi meleet. Sveni ja Kiro vastaan. No en tiedä. Sitten Viiveri, mites Viiveri mahtaa tuo Dark Seeri vastaan Lanella? Varmaan ihan ok, kun pystyy niinku ampua sieltä rangelta niitä Ion Shelly creepeistä. Juu, ei se. Ei varmaan ihan hirveästi tuu kärsimään sitä. Tietty, että jos sit yksi saa parit hyvät stunit, niin tietty. Ja näillä alkuleveleillä Sukutsissa on aika pitkä toi cooldown, että jos topis, saa kiinni. Mä hiistää jo, ja Ximbongi käy pistää. Ehkä Vardi, ei. Se on kanssa Koforella on pistetty tänne Vardi aika nopsaa tänne pottiin niinku. Tulee nämä lavokki bottiin ja Void Spiritti kiertää selkään hakemaan yhtä runea. Joo. Ei kun ei, hetkinen ei kierräkään selkään kun tulee sieltä auttamaan. Jep. Varmaan 2-2. Kyllä niinku damagea löytyy täältä Futurelexin offilta, mutta sit siellä on toi Jakiro kuitenkin auttamassa, joka vie kaikki attack-speedit pois. Saa nähdä jääks Panja nyt. Varmaan tosta pääsee pakoon. Ei sieltä lähtee. Toi Polari kyllä aika loves. Ai, taitaa kyllä tipahtaa. Exotikilla stuhisee jo, niin noin. Kyllä. Soli. Saadaan ihan hyvä alku tällä kertaa sit. Tämä toi Weaver C on vähän kettumainen kombo siihen, että saa just noit niinku tyyli klarityitä esimerkiksi tuolla Darkseerilta varmaan aika helposti niinku otettu pois. Sieltä lähtee tuskilta taas tag tiimi, Banjo hirveä, käydään hakkaa nassuun, mut eiköhän Banjo hirvi tosta. Siellä on kyllä toi Orbo Venom. Tiedä. Ai. Finny jäi siellä. Harmi, että missattiin sen. Mitäköhän siellä kävi? Ei siellä kuitenkaan, Muppetillakin on vaan toi slovi, että niin vähän outo kyllä. En tiedä. Eikö sitten, saiko hyvä slovi vaan ja sitten Ximbongi juoksi vaan kiinni ja vei. Nyt Tobis Exotikki on aika lovee, siellä on yksi tango ja salve jäljellä. Tää stikkii. Niin kuitenkin tuolla on 5 armoriakin tuolla Finnyllä, et en tiedä sit mitä siinä kävi. Xivi saa Remnantin lavakkiin, mutta lavakki viin runnaa pois. Toki on niinku vähän mähinä joka lanella. Joo, nyt on kyllä. Taas Finny niinku säkästää salve. Toi elää Finnylläkin yksi tango jäljellä. Ja nyt varmaan rupeaa aggressiiviseksi Ximbongi, kun level 2 on. Toi on kyllä aika, siis 2-3... Ai kun niin sanot Krystanova. Niin 2-5 on aika hidas toi Dark Seeri, et sekin varmaan kyllä vaikuttaa. Joo, nyt Muppetti ottaa kyllä damakeen ja sieltä tulee surkea ja varmasti jää kyllä tähän nyt noin. Jep. Sitten on Nässi puolesta saanut Ximbongin haettua sieltä. Sieltä tulee Gemini tapot. Topis joutuu Brewmaster ottaa vähän päkkiä. Mitäs me midi? Midi aika tasainen taas. Joo, siellä on 11, 2 ja 9, 1. Aika tasaista vääntöä täällä midissä. Siellä on Finny nyt taas regenit ihan loppu. Joo, toi on kyllä varmaan aika jäätävä linja tolle Darkseerille, just kun ei saa sitä manaa regenattua, kun aina lähtee klaritit. Sieltä ei oo nyt niinku... taas Nashi tuoda mango Finnyn, mutta ei oo kyllä mitään HP-regen itemiä, eikä jos kuriri tulossa, että joutuu varmaan kyllä Finny taas ehkä ottaa päkkiä tuolta lanelta. Katsotaan millain tää ylälinja, että kuinka paljon Banjohirvi lähtee stäkkäilemaan Exotilla kyllä vai keritäänkö stäkkäilemaan lainkaan. Siellä saa ottaa hyvin toi lane tohon niinku Futurelexi torni eteen. Tuskin yrittää vähän häirittää pullia, mutta saatiin se pulli onnistua kuitenkin. Täällä on Sentry pistetty tänne pottiin Koforen toimesta, että ehkä saataisiin toi Ximbongi sit kiinni. Joo, parikin sentryysin linjalla on. Ximbongi aika lovee, mutta sitten on pullo tulos.
Lavakilta pullo löytyy jo. Lavakki lähtee vähän juokseeksi ympärään, mutta ei siinä mitään sitten niihin pari right-klikkiä sinne. Finne käyttää silti itteensä, mutta joutuu kuitenkin pysyttää vähän kauempaa. Sieltä lähtee Sukutsi tekee kyllä aika hyvin namake toi Finny, mutta sieltä saadaan hyväs tunniks inbongiin, mut oi Finny kyse on ihan saako Crystal Nova vielä tulee? Meneekö heiksemään? Sieltä tipahtaa Finny, ai nyt kyllä. Toinen nyt kyllä kuolema jo Darkseerille, ei näytä ihan hirveen hyvältä sen puolesta. Ylhäällä on Exotickin aika lovi. Siellä on tangoja löytyy vielä. Ja Exotic on kuitenkin level 4, et saanut ainakin leveliä tähän alkuun, mikä on ihan jees. Joo, toi on kuitenkin aika aggressiivinen. Se lavakki Invixen midis. Sivil on niinku, oi nätti. Ja mä just sanoin, Sivil oli aika love siellä, ei ollut regeni. Toi tärkeä tappola on nätisti pelattu. Siellä on. Joo, siinä. Sivi vähän teki virheen, että meni tohon puiden luokseen. Topisti puu. Paljon hirvi, sen mä missasin. On nämä raindropit nyt Finnyllä, auttaa kyllä. Ihan fiksu varmaan just tota niinku Sukutsi ja Crystalnova ja muita niinku vastaan. Sitten tulee Bountit ja Muppetti siellä hakee. Saakohan Nashi tosta. Siitä slovaa. Saa stunin Nashi sieltä. Frost pitää sieltä nassua ne. Muppetti vie molemmat sieltä alhaalta ja Lavokki hakee sitten taas ylhäältä ja siellä sitten hakee myös Polari. Jep, sieltä on Sivi nyt apuun. Oi, hyvin Dotki ja Remnant ja sieltä tulee TB. TB hyvin joo pelattu. Saa sieltä yhden Bountin ja saa taponkin, se oli oikein hyvä. Päätin kurieri kuolee. Ja Ximbong ne on myös Maelströmiin. Muppetti lähti näköjään taisi lähteä stäkkäilemään, niin nyt saa vähän sit Finnykin tuolla kriippejä. Ja toi on kyllä. Ja ylhäällä Exoticiin mennään. On kyllä toi niinku toi Jakira plus toi Sveni Warcry, niin kyllä varmaan pienentää aika paljon tuota niin topruvi ja tuskin damageet. Joo, kyllä mä niinku näen mitä ne on halunnut täältä ylälinjalta, et toi Brevin kritti ja sitten tuskin tag tiimi, niin sieltä tulee kyllä sitä damagea, mutta sitten taas tuolla on toi Jakironissa kyllä aika paljon mitigoi sitä. Nyt on Ximbongil ulti. Niin voi olla kyllä aika hankalaa, varmaan aika rauhassa olla nyt, tai pystyy olemaan yksin tuolla lanella, niin ettei just tosiaan tarvittua CM, et en näe, et ihan heti niinku sieltä lähteekin sitten yksikin tota, niin roteittaa, etsimään ehkä sitä CM:ää vai lähteekö midiin, mutta ei ole kyllä vendetta eikä oikein manakaan, en tiedä mitä. Joo, siellä on kans Polari smokella midissä nyt. Halutaan varmaan toi Lavokki. Se on Lavokki haastepullo, se 16 sarkee vandissa, että on kyllä vaikea tappo ja Remnanttikin menee ohi. Nyt on Muppettikin siellä. Ai ei, mutta sitten on manaa Frostbite. Oi, loistava sakla. Hyvä sakla. Saako siitä? Polari lähtee varmaan, jep. Sitten tulee paljon TP:tä. Svenikin tulee sieltä. Se oli ihan hyvä fightti. Okei, tuo Svenin TP nyt tietty ehkä pakottaa nyt Svenin tänne näin. En tiedä, olisiko sitä välttämättä tarvittu. Nyt Brewmasteri pystyy sitten pressuroittua toppiin. Tosi Lavokki tulee tänne näin nyt. Samalla sitten Ximbongi painaa täällä. Oi, saa just ulti, mut kyllä toi aika hyvin toi silti tekee damage. Siinä on tupla Jon. Oi, Nashi osuu stunnin. Ai joo, sieltä käytetään Fairy Fire ja Stickia. Oho, aika rohkeasti lähdetään hakemaan. Finnykin on nyt tosi lovi. Ai ja kyllä täältä ajaa. Oli kyllä tosi lähellä, ettei käynyt päinvastoin toi tilanne, mut siellä nämä osattiin pelata just äärirajoilla, niin kuin kuuluukin. Siellä oli Stickia. Laskelmoinnit tehtiin ja kaksi tappoa sitten paljon. DD topis, Svenillä on yksi braseri, nää mä jään nyt tohon midin sit farmailemaan ja Lavokki laitan toppiin. Sitten on Jovelini ja mennään siihen MKB:hen, mikä aika perus. Joo, ja erityisen hyvä tohon Brewmasteriin sitten, että menee tosta Devasin läpi. Finny teepettää Lanel, täällä on nyt tuskikin. Sveni käyttää ulti, lähtee farmaa ansientteja, vaikka stackia ei olekaan.
vähän Brewmasteri peittailee tota ultia. Ollut kivakseen sitten pois. Tuski saa tag teamin tohon Nashiin. Joo, oi, nyt on meidän avokin TP-tää alas, mutta kyllä taitaa lähteä siitä jo. Finne ei ois killannut wallit, että okei, ehkä tässä vaiheessa ei... Simbongiset löytyy ulti kuitenkin. Brewmasteri tulee. Ja ulti siihen ja nyt tulee Sveni tulee kans, mutta ai ei ei. Sveni ulti loppuu ihan just. Joo, kyllä nyt näyttää pahalta. Ai. Toi on kyllä huono, että Sveni tuli nyt sinne kuolemaan. Pitäis varmata vaan. Niin mä en tiedä, olisiko toi bottityylistä kannattanut jotenkin jättää vaikka tylin yksilkä, tai ehkä pääsis pakoon se spike-karapasen avulla niinku Darkseri käydä vähän jungleamasta jotain, jos ei sillä langella pysty oikein olemaan. Tosiaan, niin. No en mä tiedä, olisi nyt ihan hyvää treidiä siinä toki Ximbongin kanssa, mutta Ximbongi tosiaan nyt menee toppiin, Sveni tulee sinne, mikä ei välttämättä ole hyvä asia Svenillä, vaikka voi tulla sen verran damageen assuun, mutta tuota Maastromet joutuu sieltä langelta lähteä pois. Nässi seisoo täällä nyt 10 minuutin runet. Siellä on nyt Sveni on level 7 ja Viiveri on 9, että siellä taas otetaan sitä kuuluisaa kaulaa. Joo, ja Viiveri on kyllä hyvä ero siihen, että tota, varsinkin kun ei ole ihan hirveästi sitä stunnia tuolla Koforella, niin pystyy olemaan sellainen yksikin. Ja nyt mennään Sveni ylhäällä. Tiimi, tag-tiimi, ne on kolme, ei varmaan mitään chanssiä päästä pakoon, vaikka hyvin stunnaakin Viiveri. Tulee Darkseer TP, että kerkeekö Finnu? Oi, Banjo hirvi pelastaa kyllä. Ja ei nyt kyllä... Sieltä tulee nyt vähän kattelee. Ei kyllä, taitaa Exotikki selvitä. Rohkeasti vetääks Ximbongi. Sieltä täytyy Sukutsi vielä. Lähteekö Finny sitten? Kyllä taitaa Finny lähtee sitten. Lavokki teepettää. Saadaan ehkä käännettyä. Varmaan ainakin Polar tippuu, mutta tulee hyvä ruutti. Polar lähtee sitten Windrangerin ultin kanssa. Jep. Mut Ximbongi selvii taas. Ja nyt on potis farmaamassa. Se on kyllä niinku... Ei kyllä paljon HP-tä ole, että saa nähdä, että saaks Nashi niinku... Siinä on kyllä sentry, taitaa nähdäks Ximbongi just, että Nashi on se. Joo, varmaan sen teki lähtikin pakoon, et... Mutta aika rohkeasti kyllä Ximbongin olisi vaiteis vetää niinku ihan pienellä, et siinäkin jäi sinne niin, vaikka oli ihan niinku minimi HP, mut... Joo, kyllä pienis selviää. Melkein näytti hetken siltä, että kaatuu, kun oli ultin käyttänyt siinä ja oli lovina, mut sitten kuitenkin selvisi. Selkeästi niinku on Viiverin peli kyllä hallus. Täällä tekee linkkejä, niin seuraavaksi Viiverillä sitten. Se on lavokki nyt networkin kärjäs kuitenkin. Lähestytään. Joo, hyvin on hakenut tappoja kyllä. Ollut siellä, missä tapahtuu koko ajan. Sveni nyt on taas vähän jäänyt jälkeen sama niin kuin Finny, että aika paljon on taas varmaan lavokin harteilla. Pitäisi saada sitä spacea tehtyä. Joo. Tuolla on vaan niin liukas toi noitten. Lähdetään Tomi Sveniin, sieltä tulee hyvä snowball ja sarrit ja Valdus Punchi käytetään. Brewmasteri ulti ja Sveni on kyllä aika jumis siihen, ettei varmaan tästä selvii. Jep, tipahtaa siihen. Siellä on muppettikin ja varmaan nyt tornia halutaan sit pois. Jep. Toi on kyllä niinku kyllä tuntuu, että toi Futureaksi aika hyvin paineistaa noit niinku kaikkia linjoja koko ajan ja... Joo. Oikein mitään linjaa ei anneta niinku ilman. Niin, et jotenkin toi... Tavallaan, että just... Että esimerkiksi kun ei Finny nyt ole saanut ehkä tarpeeksi painetta täällä potissa aikaiseksi, niin se on tosi vaarallista, että Sveni farmoi tuolla topissa yksin, kun ei potissa ole mitään pressureja, niin pystyy hakemaan sitä Sveniä sitten tuolta topissa. Selkeästi näkee kyllä sellaista niinku tiettyä kaavaa joka pelissä, että se on aina tuo ylätorni lähtee ensimmäisenä Futurisen toimesta. Jep. Siellä on kolme heroa sitten aina, katsotaan saadaanko se safe line kärry esimerkiksi tapettu ja sitten otetaan torni kolmella siellä. Ja sit katellaan muita linjoja. Katsotaan meneekö kohta midi sitten hakee miditornia neljällä. On täällä niinku Futureleksi suppoduo aika syvällä. Mut on kyllä tommonen hyvä supportduo, että siellä on lumipallo on sitten jos tulee hätää. Ja Sveni on nyt kyllä niinku vaikee, siis on niinku vaikee löytää sitä paikkaa missä farmaa tuolla. Nyt Futureleksi farmit toppi jungles. Juu, ja ei oikein
Ei oikee stäkkejäkään, no siellä on yksi Ancient stäkki tuolla. Simbongi lähtee Panjongin pubotis. Totta backi vähän on lovee siellä ehkä. Kyllä Svenillä tarvittais nyt jotain niin recoverin mahdollisuutta tähän. Että jos varmaan lähtee sitten vainostaa tuolla midiä tai bottitorniin, niin et joutuis Futurelleksi tulla sinne niinku. Puolet orkkidista valmiina Xivillä. Mielenkiintoista, että lähtee orkkidi eikä tyyli Akhaa. Että orkkidista nyt saa damagea sitten ehkä vähän enemmän. Et siellä ollaan sitten alhaalla. Jep. Koforilla neljä tyyppiä. Katsotaan, sieltä saadaan hyvä säkli Simbongiin. Umipallo pelastaa, mutta riittääkö se? Ei riitä. Simbongi saati alas. Nyt lähtee tuskikin. Nyt tulee sitten kaikki taas Futurisereleksiltä sinne. Mut no Lavokki pääsee pakoon sentään ja Sveni saa nyt just tää spacea. Heti kun lähdettiin painostaa sitä pottia, niin Sveni saa tilaa. Olis ehkä pitänyt vaan jotenkin huono vaikka kolme vuotta sillä. Ei munkaan mielestä. Saatiin kuitenkin kaksi Futurisereleksiltä alas ja mutta ehkä siinäkin olisi voinut yrittää, olisi pitänyt varmaan vaan ottaa backiin sit heti kun saatiin se Xinbongin alas tyyliin, mutta en tiedä aika. Tuolta ehkä vähän hankalaa kyllä. Se on Vladinit Brewmasterilla. Siellä on ihan kohta orkkidi löytyy yksi piltä. Katsotaan mitä sitten tapahtuu. Joo, sit alkaa olla kyllä aika tappava tää niinku muppetti Brewmasteri tai Voice Spirit combo pystyy varmaan hakemaan aika hyvin mapilta. Käytetään Brew ulti, Finny lähtee surkel pakoa. Juoksee sinne, ei. Banjo saa kives naamaan. Ah, remnantti siihen ja lähdetään sit puskeet tätä. Ja sillä välillä kun kaikki tää tapahtuu, niin Xinbongi farmaa ylälinjaa. Noo, tuolta saa Svenikin vähän tilaa farmata tuolle. Lavokilla on kohta MKB valmis, et voidaan sit lähdetään kanssa tekemään pelejä. Finny on täällä yksi. On tosa nässi kuitenkin apuna, mut ja just ruutti jo käyttää surke. Remnantti menee ohi. Pääsee pois, mutta tää on sitä tilaa, että kun saadaan mahdollisimman pitkään holdattua tornia vaan, niin sekin on jo ihan. Tuohon tässä nyt on Sveni ja Lavokki farmaamassa täällä. Niin kuin Koforen joukkueesta. Kohta Svenillä ekosäpreet, katsotaan. Ja level 12 sieltä lähestyy, toi level 2 ulti on aika iso pohjaispaikki sekin. Ja nyt koko ajan lähistää. Ihan ok vakuumi vähän. Saadaan puoli kuitenkin siihen. Sitten tulee Lavokki, ulti. No niin, nyt oli niin kunnon kombo pojalta. Mutta varmaan muppettikin tippuu. Sveni tulee sinne kans. No, mutta ehkä saadaan niinku pottitorni tästä haattua. Tuolta samalla sit Xivi tota niin puskee täällä midi ja Xinbongi toppii. Saadaan kuitenkin defattu toi midi ainakin ja ja bottitorni lähtee sieltä kyllä. Et ihan ok. Kyllä, hyvät tapot ja networkti. Networkti liidi tippuu vähän sen, että se taisi olla 5 000 kohdalla ja nyt on 3 vaan. 2. Joo, kyllä. Todella olisi veni nyt tällä hetkellä. Melkein tämmössä fightissa on vaan se pelkkä stunni, et no okei, on sieltä toi ekosaber, et ehkä vähän tähän damagee. Täältä on tosiaan sitä akkaapilta, et sit kun sen saa, niin ehkä saa vähän enemmän aikaiseksi. Siellä on nyt MKB Lavokil valmis. Katsotaan mitä lähtee sit seuraavaksi. Tuleeko jotain aggressiivista blinkkiä tai jotain muuta? Lähtee varmaan smokea Futurelekselle, ei lähäkään. Simbongilla on ihan just toi valmis toi linkkeni. Svenillä on TK-sapre valmiina ja heti laitetaan sit Axi tulemaan seuraavaksi. On tää perusbildi. Remasteri menossa blinkkiin. Joo, se on varmaan hyvä saada vähän tota niin Futurelle sitä initti lisää, kun ei kuitenkaan nyt oo. No on se nyt tota niin Snowball ja sit toi Void Spiritti, mut Nashi on siellä takana hyvin odottamassa, mut Futurelle Relaxilla on kyllä sentry tossa välissä.
Täytyy olla varovaisesti. Hyvin saa informaatiota just, että mistä voi ottaa. Nyt menee Sveni sitten Xiviin päin. Snowball Nashi käyttää karabase. Okei, tuski lähtee teepettä, en tiedä oliko se vahinko vai tarkoitus. Nashi on tosi loveis, mut selviää siitä. Sitten käytetään kyllä nyt tota, niin, niin Darkseerin walli. En tiedä, no ehkä se... Vähän hätänee ehkä siinä. Mut saatiin nyt ainakin se tuski sieltä hengeltä sit. Tää on lavokki ongelmissa, tulee orkki, niin ja voi spiritti hakee nätisti. Se oli iso tappo. Wicked killstreaki. Joo, sieltä tuli paljon rahaa, että taitaa tarvita nyt lavokki sit jonkun mielessä. No siellä on PKP nyt laitettu sit jonoon, että pitää saada toi silleensä pois. Se on kyllä aika ikävä tota VR:ää vasta. Saa nähdä, Ximbongilla on nyt toi Maelstrom tota, linkki, niin että missä vaiheessa Ximbongista lähtee messiin näihin fighteihin. Vai onko taas tää, että farmataan niin kauan, että on tietyt itemit ja sit mennään. Jep. Mut toivalta Svenikin lähestyy sitä AK koko ajan. Tietty se AK vielä, sit ehkä siihen tarvii vielä sen PKP päältä. Nyt hypätään Jakiro Pani ongelmis. Pääsee pakoon, mut varmaan... Tai en tiedä, saa ehtiä, ottaa toi miditorni, ei varmaan. Lavokki teepettää paikalla. No, kyllä midi sit lähtee. Samoin sit Sveni farmaa toppiin. Meinas teepettää midiä, mutta ei teepettänytkään. Ja Ximbongista jatkaa tuo potifarmausta. Makofore nyt odottelee sitä, että Sveni saa sen auksin ja katsotaan sitten, jos lähdetään. Siellä on kyllä sit Iverillä tulos MKP seuraavaksi. Ihan hyvä, sit saadaan Windrangerin alas ehkä. Ei oo kenkiä vielä Weaverilla, mutta taisi just ostaa Power Dredget sit kuitenkin tosta. Joo, Weaver on yks niistä heroista, kun ei välttämättä kenkiä tarvii niinku ainakaan alkuun. Mut joo, siellä kurillinen nyt nämä on. Ja sit työstää Banyo hirveä kiinni ja taitaakin tipahtaa siitä, joo. Okei, kyllä sen verran damagea toi Ximbongi nyt, että toi Finnyl Dusti ja Wooli, mut ei kyllä riitä. Ei siellä saa kyllä ulti ja Shacklakin. Tai ulti ja Vandi vielä, no Vandi käytettiin. Mut Ximbongi. Pongi pääsee kyllä apuun, joo. Nyt varsinkin kun löytyy tuo linkki, niin kyllä aika hankala saada niinku hengeltä. Joo, ei. En tiedä millaisen sit saadaan kiinni, pitää saada Svenin stuni jotenkin hyvin siihen osumaan. Ei toi Lavokin sääkelisottikaan oikein auta, kun siellä on se linkki. Niin. Jos saa kaikki stunit kombattua, niin Finny on ongelmissa spotis, mutta pääsee pakoon. Puttu 1300 Sveni aksista vielä. Mutta tosiaan melkein ehkä tarvitsisi sen PKP vielä, koska muuten Bryy vaan heittää sen ilmaa esimerkiksi. Juu. Vähän ehkä peli rauhoittunut, molemmat farmaa omaa puolta mapista. Lähteekö Ximbongi hakemaan Banyoa? Siellä taas. Hyvin dodgee Ice Patchi. Ja sieltä. Silti tippuu. Höttöökät syö. Sitten midis mennään Lavokin kimppuun, käytetään Brewmasterin ulti. Sitten on hyvä snowball. Siellä taas Lavokki käyttää jo Windrunnin. Jep, Nassi saa hyvä stuni siihen ja pelastaa. Eksotikin ulti päälle stunnaa tuskin sinne, mutta voice spiritti ja Brewmasteri vaan jahtaa midis Lavokki. Ja varmaan Lavokki tipahtaa siihen. Sveni täällä kitetään täällä midis. Sieltä joo, tulee Frostbite ja kyllä se PKP niinku. Kyllä se aksi tarvitaan, että saa pääsee vähän hyppimään. Juu. Ihan mahdoton. Nyt jää kiinni. Voice Spiritti, sieltä on hyvä Svenin stuuni. Brewmasteri hyppää sisään. Ai, saadaan tapettua. Hyvä karapassa siitä. Tuo Ximbongi tulos kans tänne näin. Sieltä tulee hyvä Muppetin ulti. Toki Nashi ja Exotic tosi lovina ja Ximbongi varmaan kyllä. Kato taas. Varmaan Exotic saa tosta noin. Ai, kun on. Damagea on paljon. Se on Demonetki löytyy. Pääsee pakoon, mutta joo, no. Meni nyt 4-4 se fightti taisi mennä, niin ehkä se nyt oli sit. Voi olla jopa niinku vörtti Koforelandia. Varmaan vähän siihen siihen. Aika tuskana näköistä selvinnyt toi Sveni. Niin se ei kyllä niinku tarvii se äksi ja niinku mä veikkaan melkein sen PKPnkin sen jälkeen, kun tulee kuitenkin sit sen verran tuolta kaikkea ruuttia ja muuta.
Joku yksin toi tuski pystyy yksin pitää Svenin vaan, kun se heittää lumipallon ja sitten tuon ultin siihen. Se on nyt Sivil on tota niin, niin akka tehtynä, että sieltä tulee joku Silenceen assun kanssa aika paljon. Mennään Desoon nämä seuraavaksi, saada lisää tämä makee. Finnilla on GG Boots, sitten mennään tuohon Pipeen. Klimmeriin tulos, Jakirolla, PKP Lavokilla. Se nyt vähän hidastuu, kun kuoli äsken. Haltaan mä nämä Futureksi jälkeen Roosaa nyt ihan hyvä hetki ehkä siihen. Joo, siellä on toi tuski viiveri, niin ottaa kyllä aika nopeasti. Aika tällaisessa niinku viiden ryppäys menee Kofore tällä hetkellä. Jos suojellaanko tässä nyt vaan taas Veniin, se on aikaa se farmaa noin stackkejä, vai onko tässä jotain smokey-peliä. Tietty, alkaa taas karttaalle kutustunut. Toisin tuo bottilinen kyllä puskee tuolla ihan hyvin. Et... No nyt tulee klassi sitten täällä haikkarilla ja sinne menee Nashi saman tien. Finn, ui jää sardeihin. Tähän Sakkos otti nyt hyppää Brewmasterin ulti. Tanja ilman X käyttää ulteen. Siellä löytyy se X nyt siltä Veniltä. Katsotaan saaks aikaa. Siellä on enää yksi panda jäljellä. Hyvä stuni. Sama aika Futureksi puskee sit toppitorniin. Meni taas se Sveni ulti meni. Juu ja... Wallkin käytettiin jossain vaiheessa. Finny lähtee deffattua toppitorniin. Lyömään Ximbongin aika rohkeasti naamaan, mut... Ehkä katuu sitä. Katuu nyt sitä kyllä lähtee. Ei tota, viiveri tekee kyllä, siellä on MKP valmis, sattuu kyllä niin maan berhanasti. Tekee kyllä ihan hyvin spacein noissa fighteissa toi Brewmasteri, että hyppää just sinne sisään ja ulti pää saman tien ja aiheuttaa joo, vaan sellaista niin kaaosta. Juu, se on hyvä just siinä ja kontrollia löytyy sitten tarvittaa. Sitten piti kyllä tossa niinku hyppäs Lavokin ja Exotikin sieltä ja piti ne pois sitten tuolta muusta fightista. Kyllä niinku aika aggressiivisesti taas Futureleksi painaa päälle. Joo, siellä odotellaan. Ximbongi nyt farmaakin bottiin elämään PKP:t seuraavaksi, mut just niinku... Ei paljon tilaa kyllä Kofaren lähtee farmaalle tai mitään. Joo, siellä tarvitsi pikkasen rahaa Lavokki, että saisi ton PKP valmiiksi ja Svenillä vähän sama homma. Sveni ulti 10 sekunnin päästä, että se snowballi Lavokki, mutta Lavokki winrunnaa pakoon. Ei osu ees pähti kenenkään. Ja taas hyppää Brewmasteri sisään Linkenille. Tois Svenilläkin ultit. Löytyis kouvurat melkein kaikki ultit, että katsotaan lähdetäänkö tekemään jotain vai... Vai mikä on peli, samalla kun Ximbongi sit puskee tää bottia täältä asia. Alkaa olla jo aikamoinen toi Ximbongin network johto kyllä. Joo, siellä on ja PKP tulos seuraavaksi, et sen jälkeen on kyllä tosi vaikea tappaa toi viiveri. Täällä hypätään Finnyy, täällä Remnant ja Silenced ja hyvä ice päätti. Hyvä ice Force Staffikin vielä, päätöks Finny pakko pääsee. Nashi vielä stunnaa hyvin. Jos Finny lähtee juoksemaan takaisin alaspäin, niin hetkeen hikitippa tuli otsaan, mutta pääsi pakoon sitten kuitenkin. Pääsi pois joo, GG Bootsella sitten pääsi yleensä pois. Panja kyllä pelasti siinä aika hyvin. Nyt on kyllä ihan jumissa Kofore tuolla omalla haikkarilla, ettei pääse kyllä mihinkään. Jep, ja siellä löytyy vielä tosiaan Aegis Weaveriltä. Tosi sinnekään varmaan joku minuutti on jäljellä, että hyppäs Veni sisään, mutta sieltä hyvä blinkki pakoon Brewmasterilta. Ximbongi tulee midi Linkeni prokkaataan, sieltä saa Lavokki ultia, oi. Sieltä tuli hyvät pelit. Sveni pistää ultin päällä. Edellystä PKP, niin katsotaan saaks mitään aikaiseksi. Ai ja nyt lähtee, kun Sveni on lovina siellä. Saadaan taas prokattu viiveri. Oi, saa just ultin ja Xivi hyppää, saa niinku neljä. Ja kun jo viiden miehen sailen se huhu. Sit lähtee Sveni,
Xivi antaa kyllä henkes siinä sitten. Joo, mutta ehkä mä ostaa Ximbongin siihen, vaikka sieltä tulee Nashin kimppun käydään, se on stunin, mutta sieltä tulee Snowballta. Huhhuh, tulee damagen määrää kyllä. Täällä tuskillakin blinkki nyt, kyllä. Tipahtaa Banniokin. Se oli kyllä ihan niinku kaunis kombokoffora, että saatiin ihan hyvin prokattua sitä Linkkeniä. Ja niinku kyllä niinku puhuttiinkin, niin kyllä noi Weaver ja niinku toi Voice Spirit sitten tippuu, kun ne saadaan kiinni. Et. Kyllä toi Ice Bat on kyllä hyvä tässä pelissä, että sillä saadaan aika hyvin, jos se vaan osuu. Mutta nyt on Weaverillä tulossa PKP tosiaan. No nyt sit vaikeutuu entisestään toi. Tossakin kun oli se Aikis, jos se Aikista olisi ollut, niin... Teks. Tullut eri tarina. Jep. Toivottavasti ehkäpä ei olisi niin aggressiivisesti lähdetty niin, sinne keskellä. Todennäköisesti taas pelataan ihan täällä rajoilla, omilla rajoilla. Ai jep, kun Sveni kuoli taas, niin PKP niinku lykkääntyy entisestään. No kyllä nyt jostain pitäisi repiä epätoivoisesti sitä farmeja. Niin, en mä tiedä oikein, taas tossa fightti niinku tossa high groundin alapuolella, että olisiko vaan pitänyt oottaa tavallaan, että Futurelleksi niinku kommittaa siellä high groundilta jotain. Niin. Siellä nyt Lavokilla on se PKP ja... Ja Nashi kiinni. Mut tää on tää, mitä yksin joutuu tekee tässä pelissä. Hakee vaan sitä informaatiota. Jep. Antaa ja Exotikki kiinni. Tuni heitetään siitä. Ai. Sieltä tulee Ximbongin mukaan. Huhhuh, tulee damagen määrää. Kyllä sattuu joo. Joo, siellä on Ximbong. Ja sinne mennään haikkariin vaan. Nyt tulee Sakra, saadaan siihen. Level 25, niin saa tossa Sukutsi movement speedi. Joo, ei kyllä. Nyt sitten tulee Paipakit Koforelta. Saadaan käyttöön. Kuitenkin Brewmasteri ulti siihen. Ximbongin ulti kans, mutta tietty siinä aika pieni cooldowni. Käy Previ vähän vaan heittelemässä lavokkiin ilmaa siellä. Lämpimmikseen. Siellä on Mjölniri valmis Ximbongilla, jos se nostaa. Käyttää vaan buybackin siihen. Jep. Turha ei säästellä. Roosakin spawnaa minuutin päästä. Ehkä Futurelleksi nyt sen venaa ja siit lähtee. Joo, kyllä toi... Se on Nashi taas. Ihan järkyttävää damagea. Nyt on kyllä vielä aika hyvällä. Ja vähän niinku muut kaukaa, mut... Sä et saada Linkkeni prokattua, mut ei mitään follow-upia. Siellä on kohta, kun Sivilläkin löytyy Void Spiritil toi PKP. Jep. Viiverillä edelleen se 10 sekunnin PKP, et kyllä kohta on hankalaa. Ja Sveni. Jos se ei oo valmiiksi ollut. Svenin PKP viivästyy vieläkin entisestään, mutta on vielä vähemmän rahaa kuin äsken oli. Et... 10 kiloa enemmän netvörttiä Viiverillä kuin kellään muu Koforen puolella. On tuskillakin blinkki, en tiedä oliko aikaisemmin jo, mutta... Joo, oli sillä. Aksi laitettu jonoon. No niin, pääsee potkijenkin. Viiveri menossa nullifajeriin. Mutta sitäkään alkaa näkyä kyllä enemmän niinku peleissä. Jossain vaiheessa sitä ei kukaan pildannut ikinä. Asiat menee Koforin kautta smokeen. Nyt lähdetään sitten hakemaan jotain. Nähtiin varmaan ehkä Ximbongi tuolla topissa, mutta Ximbongi on myös niin nopea, jos Sukutsi movement speedillä. Jos siinä näkyy Xivi. Saadaanko kiinni? Joo, mun jos on CM, Sveni ulti. Ja nyt siellä on Ximbongi on PKP kanssa. Ai, Sveni jää taas kyllä. Kyllä toi... Tupla silence. Mut Lava kyllä hyvä ulti, Voice Spiritis. Oi, loistava itseäri. Ai. Ximbongi vaan niin kun sattuu liikaa. Ja onko se nyt sit se? On, no, nyt se on sieltä tuli se rambake. Nyt on... Lavokki ainakin oli buyback, että nyt saataas aika pelejä Lavokki sit tehdä, niin. Varmaan ainakin pari traksit tässä menee, jos ei sit lähdetä puskee suoraan troneen tän T4 ja T3 jälkeen siis. Xivi hyppää aika rohkeasti sisään, mut toi voi kyllä. Sinne vaan 500 HP:lla ei välitä. Ximbongi kyllä sattuu niin paljon, että... Ja siellä ottaa Xivin 150 HP:tä jää. Lähtee stackia karkuun.
No katsotaan, yllättävän hitaasti pusketaan kuitenkin näitä rakseja. Joo, ei oo tommonen ihan paras puskulainen. Ehkä tästä niinku... Saadaks jos yhtä leiniä niinku alas. Jätettiin midin tai ranget parraksi niinku ottamat jostain just. Joo, haluttiin fokusan näköjään sit vallan toi yläneleeraksi mieluummin. Tämä on aika määrä. Level 27 Simpongia. Ja sit jo siellä on neljän koforelaisen keskellä Simpongi, eikä paukuttaa vaan menemään. Kyllä sattuu niin paljon sit toi. Se on paljon hirveä. Sveni tulee viiden sekunnin päästä. Siitä varmaan nähdään sitten joku viimeinen defi. Jos ei sit Future Relaxin tuota päkkiä. Rosa spawnaa viiden sekunnin päästä. Siellä on sentry vaari viiveriä. Nyt kyllä. Nyt on kolme lyöntiä, niin se on puolet heloista lähtenyt Finnyltäkin. Saatiin nyt meleeraksit topista ja midistä otettua. Nyt lähdetään sitten varmaan Xinbong just kun Rosa spawnaa, lähdetään hakea se. Ja... No, nyt lähti Rossille, että nyt pitäisi Venin vaan äkkiä ottaa ne farmit talteen, yep. Mitä saa ja katsoa sitten, jos kerkee sen PKP siitä ostaa vielä. Puuttuu kyllä aika paljon. Joo, ei toi lähtee, toi Rossani lähtee niin nopeasti. Sinne jätetään juustokin pittiin. Ei kukaan jaksa käydä hakemassa sitä. No nyt Brewmasteri. Nälkäisenä. Hetkinen. Otteko Sivirin aakiksen? Jep. Ehkä on hyvä valinta, ei toi tunne toi Ximbongi. Niinku ei kuolla. Finny jää sit potis kiinni tuon Nullifierille ja sulaa vaan suorastaan. Joo. On kohta varmaan viimeisen fightin paikka, jos tässä vielä. Jep. Huuria toiko Simpongin network tällä hetkellä? Simpongin kiinni, mutta Simpongin hyvä aispäätti siitä. Sveni käyttää ulti. Siellä on nyt ulti, onko Simpongissa? Loveis on, mut... Loveis on, mut juokseeko oi, sitten? Oi, lavokki saa! Lavokki saa! Raid boss on alhaalla, nyt vaan katsotaan. Sitten on tää muu tiimi tässä vielä hengissä. Sveni lentelee siellä. Tää on just tätä. Joo, nyt jääks Ivi kiinni, mut sieltä tulee taas paskaa niskaa ite. Niin paljon, et ei niinku... Kyllä se on niin vaikea. Hyvä, oho, nyt tulee hyvä saakka. Saako siitä oho, vielä? Oho, selvi! Oi, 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 oi! Tripla killi, nyt on rahat PKP-henkin. Siellä onks Ivi enää jäljellä? Aikamoisen defense-taistelun näyttää Kofore siinä. Joo, siellä lähti ehkä vähän keulimaan turhaa, mut... Taas näkyy kyllä se, että kyllä ne tippuu, kun saa vaan kiinni ne, et oli kyllä lähellä, ettei Exoticikaan tippunut sieltä, taas dodget tyyliin, siellä se tota niin, Spaceman, Superman stuni hypyli jonkun jutu siellä, lavokki sai just sen tota niin, ne, viiverin tota niin, ultillaan. Joo, taisi olla ihan viimeinen nuoli, jep. Ja sit heitti hyvän saklen siitä vielä sitten kahteen, siinä oli Brewmasteri, siinä oli Sveni ihan valmis kuolemaan, mutta sitten tuli hyvä sakle ja sitten tuli vakuumit siihen. Yeah. Oli kolme enää jäi. Jep. Laukkiin kyllä 900 siitä rahaa siitä tota niin. Joo, ja nyt on Svenillä se PKP. Ja nyt lähtee tämän midi hakemaan Laukkiin. Laukkiin joutui käyttää PKP. Aika rohkeasti hyppäs. Mutta aika nopeasti kyllä meni puoleen. Laukkiin hipatkin, mut. Joo. Sehän nyt oli PKP jo viimeisellä sarkella, että sinänsä ehkä maailman loppu. Joo, ei se viides sekunnit PKP anyway, niin eipä se. Ja nyt on Svenille sitten PKP tosiaan. Ja kohta buybackikin takas, että tässä vähän elonmerkkejä tässä on, vaikka nyt aika kova liidi Future Relaxilla onkin. Seuraava Roosa... Ruotaan sitä isoa vakuumia ja Svenin stunia sille. Seuraava Roosa on kuitenkin 5 minuuttia, niin saa nähdä, että passivoituuko Future Relaxi nyt vaan ottaa mappia vai mikä tässä on sitten pläni. DD
Sivi, herra 14 pokeista. 28 Ximbong. Ja siellä on Vitlessako otettu, siellä on nyt 3500 HP. On kyllä aika määrä HP, kun katsoo, että... No okei, okay, on ehkä ihan Glass Cannon buildi, kun se on Linkkeni ja PKP. Brewmaster näemme myös Abyssaliin, saadaan lisää kontrollia vielä siellä Sveniin tota, niin kuin PKP läpikin. Svenikin on kyllä kohta 2-5. Yhtä leveliä vaille. Mut sit tulee taas tää, että joudutaan perääntymään tonne omaan hekkariin. Jep, lauvakki sää puskee pottiin, mut varmaan teepästää pois. Tässä niinku pieni ehkä mahdollisuus on vielä, jos vaan saadaan vihu kiinni. Juu, kyllä Sveni lyö kuitenkin sen verran kovaa, et... Ja on ollut kyllä mun mielestä, siis täytyy nostaa Koforan hattua, sit on kyllä tosi hyvin mun mielestä breikkaa tuota Weaverin Linkkeniä. Et Lavokki saanut ulti siihen niinku käytännössä aina kiinni. Joo, hyvä koordinaatio kyllä löytyy sieltä. Ennästi nyt Futurisen Relaxi kuitenkin näyttäisi vetäytyvän tuonne omalle puolelle. Varmaan siellä odotetaan sitä. Niin, että saadaan sitten niinku varman päällä. Varman päällä. Siinä nyt on 2,5 minuuttia aikaa vielä. Viiverlegän 6 kiloa kultaa. Katsotaan, tuleeko täältä joku rapier-peli vai vedetäänkö turvallisen kautta. Kyllä toi on silti pelottava toi Viiveri, vaikka se nyt tossa tippukin. 30. Satanikki ostetaan. Ei ole kyllä paljon Ximbongilla buybackeja ollut näissä peleissä, tuntuu. Toivota ei pelattu ole kuollut kuin 2 kertaa tässäkään matsissa, että ehkä sitä uskaltaa pelata sitten niinku. Tuon 4 kiloa HP. Huhhuh. Joo, ja sitten jos se satanikki sieltä vielä tulee, niin... Huhhuh. Varmaan sattuu. Kuitenkin statusressit tulee ja jep, sitten jep. Satanikin aktive antaa hipparit täyteen hetkessä. Ja varmaan noi Darkseerin wallit tosta Weaveristäkin sattuu ihan mukavasti. Käytäisikö Siviriä omassa Ximbongi menee vaan sinne sitten. Jää kiinni. Suoraan Icepathiin menee. Linkkeni, heksi. Sieltä sit heksi. Oi, jää saa ulti. Se on toi 4000 HP:ta. Jep. Mut ei se nyt niinku hirveen kaukaa ollut, että jos saa vaikka Svenis tuni siihen vielä, niin... Olisi varmaan tipahtanut. Eikä sinne jää kuitenkin Wall ja Svenistun, tai niinku ulti vielä, ja Windrangeri ulti on ihan just takas, et ei niin menetä tos mitään. Ei. Viiveri ulti 15 sekkaa. Kyllä joo, äkäsen tulee. Taas Icepatti saadaan progattua. Nyt hyppää Brevmasteri inää. Siellä Sveni käyttää PKP. Joo. Kyllä sulla kauan noin Frevi karhut ei kyllä kauan niin kestä tuo. Mut sinne meni nyt se PKP Sveniltä, tosta on ehkä vähän enemmän saada sillä. Ulti nyt kestää jonkun aikaa. Oliko se mielenkiintoinen animaatio? Kohta se loppuu se Svenin ulti. Saadaanko tässä? Roosa spawnaa 30 sekunnin päässä, mutta siellä ei oo. Mutta nyt ehkä menee Ximbongin kuriiri sinne tota. Nyt mennään sit vaan haikkariin PKP kanssa. Sitten Nässi kiinni. Hyppää Sveni sisään. Sieltä se kompo tulee. Oi. Saadaanko alas? Siellä Ximbongi paukuttaa tausta. 2 sieltä lähtee. Ja Previkin lähtee, mutta kyllä siinä sit Svenikin kaatuu. Kyllä siellä on muppeti. Hyvä ulti paukuttaa. Ximbong enää jäljellä. Brewmasterin buybackia teevät tässä Rinellä. Katsotaan ehtiiks. Ehtiiks tänne? Nyt on Weaverin manat on loppu, et katsotaan. Satanekki nyt käytetty kans. Joutuuks Sveni buybackkaa ajaa nyt jäkyy fini. Oho! Oho! Se oli nätti blinkki. Hyvä flikkeri sieltä. Tänään yks raksi jäljellä. Ui, lavakki on ihan. Lavakki on lovina. Sveni hyppäs tuingas sisään.
Kyllä raid bossi toi Simbongi, nyt tulee Brewmasterikin pelikentillä. Exitikin pistää PKP:n päällä, mut... Ei oo ultia vielä Svenillä. Ei tainnut olla Svenin enää ultia siinä, kun sai sen kompon, musta tuntuu. Joo, se taisi just loppuu ikävästi siihen, että... Jos se olisi ollut, niin olisi kyllä varmaan niinku... voittanut sen fightin siin. Joo, siinä oli kyllä. Varmaan tipahtaa viimeinen raksi. Joo, se on nyt megat sitten edessä seuraavaksi. Sveni käyttää ultia ja... pyörii täällä. Sveni käyttää ultia ja saman tein joutuu... Brewmaster Airlanssiin uudestaan. Joo, siellä toi... mikä... Prism Shardi vai mikä toi nyt on? Hetkinen. Spell Prismi, kun redusaa cooldownia tuolta Brewmasterille. Ei oo kyllä millään tavalla niinku... nautittava se venipeli, kun ei joo. Lennellä tuo. 34 kiloa viiverin networthi. Mut, eipä se hirveesti enää sit kasva. No X ja sieltä ostettiin Moonshardia, että on tässä tehty vähän vielä. Joo, 50 sekkaa, spawnaa Roosa. Siellä on vielä level 30 on kanssa tulos. Joo, sit saa tietty sen Geminate. Mana Breakia ja Armo Reductionia. Finnyjä mennään ja ai ai ai. Ui taas sikkerille. Mut suoraan siihen Simpongiin eteen. Ei riitä. On toi kyllä aika peto toi viiveri. On 14 manarakeni. Juu, lyö melkein 400 siellä. 10 sekkaa roosaa. Se kuriris kauttaamassa, varmaan se haetaan ja... Sitä lähdetään finishaa. Tulos... Kyllä hyvin Kofore on saanut niinku noit kompojakin toteutettu. On, ehdottomasti juu. Selkä seinää vasten tässä ollaan. Juu, ja niinku jos olisi tosi ollut se Sveni ulti siinä tota, niin viimeisessä, niin ois varmaan ollut ihan eri lopputulos. Vaikka se silti niinku ihan hyvin meni, ei siinä mitään, mutta... Joo. Siellä on Refresher Shardi nyt sit Rossonilla. Varmaan Brevmasterille annetaan, että saa sen lopulta. Pari lopusarpia näin mä tulos. Ketä ottaa vähän. Mitäkin? Vähän Pantheria tulee chattiin. CM ottaa Refresherin, no joo. Siellä on PKP on tullut löytyy kyllä, jaaksi. Joo, on tullut kyllä ihan hyvin ultimuppelilta. Ja just kestää yllättävän kauan, kun pistää sen PKP Glimmerin päälle, on sitä armoria kuitenkin. Sieltä tulee Lavokilta Rappierin, on niin. Joo, Lavokki toteaa, että tää peli on nyt tässä tavalla tai toisella. Kyllä, tää on ihan oikea ratkaisu kyllä. Joo, ei siinä nyt enää ruvet pelleilemään. Siellä Finny taas lovina. Ja nyt jää Ximpongi kiinni. Saadaanko siihen vakuumittu? Ja sulla, nyt tulee hyvä vakuumi. Uhuh. Mut sieltä Ximpongi... Paipakkää ja tulee heti fightiin taka. Ai, nyt on Lavokki ja sinne tippu Rappieri. Ja siellä taas venii, potkitaan ja... paiskotaan ja ai. Kyllä sieltä sitten ei siellä ole kuin Finny enää jäljellä. Joo. Kyllä se sitten, se näytti niin hyvältä, mutta sitten Ximpongi... Rappieri viiveri. Finny potkitaan ulos mapista. Joo, se oli kyllä ihan nätti buyback suoraan ultil takaisin vaan tota niin riehomaan. Harmillisesti komia kombo oli tohon loppuun, mut sitten viiverin nopeat sormet. Jep, ja sit siinä oli ihan just se, että kun se aikissa oli sit just niinku, ei ollut viiverillä. Viiverillä oli kuitenkin just se buyback ja ulti, niin pääsee saman tien takaisin, niin... Ei sit saatu ehkä tarpeeksi tuonne tuhoa sen kanssa tehtyä. Oli kyllä taas mielestäni ihan niinku ok peli, et... No taas vähän sama tarina, et Future Eleksi niinku... Johti käytännössä koko ajan, ja... Simpongi taas ihan niinku... Farmin puolesta ihan eri sfääreissä, mut tota niin... Mut kuitenkin oli mun mielestä Koforo taas ihan hyvin niinku niit... Koordinaatio niissä teamfighteissa, saatiin sitä linkki niin progattu ja hyvin wallikomboi, mut... Mutta ei vaan sitten niinku riittänyt kuitenkaan. Joo, vähän ehkä meni noi kompottamiset tuohon pelin loppupuolelle, että olisi ehkä tarvittu niitä siinä mid-gameissäkin enemmän, mutta Svenin farmi oli vaan
vähän liian alhainen siinä mid-gameissä, ei ollut sitä Anxia, ei ollut PKPtä, niin on vaikea fightaa sitten. Ja tuossa lopussakin huomattiin, että hyvän kompon jälkeen niin sitten Sveni otti kaikki ne, kun PKP loppui, niin kaikki tavallaan kontrollit naamariin. Niin kuin... Siellä lenneltiin taas Brevmasterin toimesta ja potkittiin Tuskin toimesta. Joo, joo, siinä ei kyllä paljon olisi ollut enää niin kuin tehtävissä. Mutta viihdyttävä peli, kyllä. Kyllä. Siellä olisi käynyt tota, niin toi Wärtsilä Nitor-matsi. Varmaan pelaa vielä ekaa peliä. Joo, päästäisikö me siihen tokaan sitten? Niin, sen voisi ehkä käästellä tähän perään. Tota, niin, niin. Et otetaan tähän nyt breikkiin sitten. En tiedä niin kuin, kuinka tuossa menee vielä, että se loppuu. Mutta otetaan nyt breikkiin sen aikaa, että päästään siihen kakkosmatsiin, että kyllä varmaan äkki saattaa vartti mennä ja palataan sitten astialla. Jes. Jep, hyvä. Palaillaan. Palataan siihen. Keep it moving.
keep it light, there are no heroes, not this time. People, let's keep this kind, there are no reasons left to fight. Let's keep it moving and keep it light, there are no heroes, not this time. Let's keep it moving and keep it light. There are no heroes, not this time. People, let's keep this kind. There are no reasons left to fight. Let's keep it moving and keep it light. There are no heroes, not this time. No niin, päästinkin tähän jos mä otan tuolta tiimin nimet pois. No, tässä on tosiaan Nitor Wärtsilä ensimmäinen matsi, tämä on pelattu 46 minuuttia. 46 minuuttia. Mä tässä ollaan 27 kiloa Network Leadi Wärtsilä joukkueella. Täällä on vanha kunnon Spectre Medusa lainappi käynnissä. Joo. Täällä joo, nyt on se speku sit pikattu, kun sitä on jep. Tässä bännitty. Ja tosiaan vaikka oli äsken, tää on noin kuva Network-linja, toi Nitori-joukka kuitenkin sai haattua tuolta Roosa äsken Spectrella. Tää olisi nyt pari minuuttia jo aikaa. Et saa nähdä Networkin puolesta kyllä Medusa niinku jonkun verran edellä. Joo, ja näköjään pukki siellä kakkosena, että siellä on pukillakin. Heksiä löytyy ja oktarinekora ja iso itemeit on sielläkin. Tää on tää klassikko kombo kyllä. Spectre jää topis kiinni.
sieltä tulee sitten Zeuksen ulti ja ai ottaa kyllä paljon damagea. Sieltä menee Aegis. Sieltä tulee nyt sitten koko Nitori joukko auttamaan ja varmaan Spectre josta pääsee backiin. Nyt Satsu hyppää sisään, käyttää Tide ja Medusa kiinnimisopista PKP päälle ja teepettää pois. Siellä oli TK:lla oli abi, mutta oli käytetty sit jo. Jep. Eikä tullut bassia sitten. Joo, en tiedä. Meillä olisi ollut kyllä ultikin tuossa noin, et en tiedä, olisiko se ollut fightti, minkä olisi pystynyt sit ottamaan kuitenkin. Olisi pistänyt ultin päivää ja alkanut näpyttää. Tää on nyt selkeästi tämmönen global presence joukkue tässä. Jep. Zeus, Spectre ja Silenceri on samassa joukkueessa ihan tämmöstä klassikkokamaa vuodelta 2013. Oho, sieltä hyppää hyvin oi. Sattuu toi Slardari siellä. Sieltä hyppää Sattu sisään, Sattu nämä aks tehtynä. On vähän Hexen Spectre, mut jää Kimslabim kiinni siinä, niin saadaan Megakillstreakki Spectrella. Spectrella nämä ei oo radia, vaan on toi Diffumanta Aby Skadi-pildi. Mikä itseasiassa varmaan ihan hyvä, kyllä Medusaa vastaa. Medusan kue on nyt rappieri. Sieltä käyttää Medusa ulti. Mut Tide on kyllä, tankkaa kyllä aika hyvin, ei paljon niinku näytä tuntuva. Joo, se passive tekee aika paljon tossa. Ai. Spectre jää kiinni, joutuu käyttää Manta ja lähtee backiin. Medusa meni ulti ja PKP. Se on nyt Silenceri aika uhkarohkeasti. Se on jo. Lähti haastamaan siellä. Vanha vuohi nyt vähän ehkä liian optimistinen. Mut tosiaan siinä meni nyt se niin Medusa ultia. PKP käytetty kans. Siellä olisi nyt raha rappieri. Tosi sit menis kyllä buyback, et ehkä se venataan. Tuota rappieri ehkä hieman riski ostos, kun ei oo mitään satanik, no kyllä se sieltä nämä käytiin ostaa, ne on riittää buybackinkin, mut ei oo tosiaan lifestealia, niin en tiedä onks ehkä semi-riskaabeli ostos, mut kunnioitan kyllä sitä, että lähdetään nyt sitten ehkä finissaa peli oikein kunnolla. No se on tosta, kun ton Slardarin ultin saa johonkin ja sitten Jusa paukuttaa, niin tulee kyllä ihan tämmöset. Hyvä taas niin Ravage, Spectre hyppää sitä Hauntin kans. Siellä on nyt Lovina on kyllä jengi, mutta ai jäi, kun siellä kyllä toi ajaa rappieri sattuu niin paljon, tosi Jusakin ton puolessa hipasit melkein täydet manat, et mut siellä on kohta ulti valmis ja PKP valmis, niin vaikea mennä ottaa sitä fightia. Zeukselle ei oo buybackia, se tasekkaan kuolleena. Spectre löytyis buybackia, mutta ei ulti, no Spectre buybackkää nyt. Buybackia jätetään, mut lähtee kyllä niin nopeesti noissa rakennuksessa. Siellä nyt on kyllä. Ei oo sitä Ravagea, niin vaikee mennä ton Medusan kimppuun varmaan. Siellä ois DD potis vielä. Kerrallaan isä tai taido tai kussi niinku osuu pitkään aina. Tuos heksi Venomansarillekin. Sieltä otettiin Yötraxit ja lähettiin backiin. Mut haetaan DD potist Medusaa, niin varmaan lähdetään yrittää nyt tuota bottia sit puskemaan. Roosa spawnaa kyllä 10 sekunnin päästä. 43 tonnia. Metrotliin sit hyppää Slardari sisään. Saadaan Abyssa oli siihen kiinni, mut kyllä taitaa sieltä lähtee kyllä CM. Varmaan Slardari kyllä tippuu. Sieltä saa pukki koilin kiinni, Medusa tulee ultin kanssa ja alkaa paukuttaa. Ai. Joo, näyttää kyllä 1700 krittejä, niin. Se on mega kriipit kyllä, ja onko peli sitten, joo. Ei oo buybackkeja siellä. Joo, sieltä kutsutaan GG, niin. No, ei me nyt hirveen kauan ehti tätä matsia kattoo, mut vaikee nyt kattoo, tai sanoa mitään kattavaa analyysiä tästä näin, mutta joo, katsotaan tossa kakkospelissä sit niinku koko matsi, niin saadaan ehkä vähän enemmän. Sen verran kerkesin kattoo, että Slardarilla oli midaset ilmeisesti siellä on. Onko sitten offline mennyt oikein hyvin? Joo, se voi olla kyllä.
Mut ei mitään, meikä pistää tosta vielä vähän taukomusiikkiin ja luonton loppu ja sanon pelaajille, että älkää aloittako ilman meitä, niin katsotaan kohtana matsi kakkosta. Yes. Just to change your mind. Baby, could you let me share your night? Cause I'm holding on to you and I. And I won't let go. Oh,
No niin, sit päästään aloittamaan Wärtsilä vastaan Nitor. Toinen matsi tosiaan, saatiin ton ekan matsin loppu vaan tohon kameralle. En nyt oikein osaa analysoida sitä sen enempää, eikä mitä se drafti meni, mutta Wärtsilä sen voitti 1-0, sit kun Medusa kasvoi vähän niinku liian isoksi. Joo, jännä nähdä nyt tää, millain tää drafti menee, kun ei sitä ekan pelin draftia nähnyt laisinkaan. Sitten tulee Antimage-bänni, Mars-bänni. Vähän yllättää toi Antimage niin kuin ekana bänninä, en tiedä onko Nitorilla joku, ketä sitä on niin kuin sit spämmäillyt paljon, mutta se on aika rohkea olla kuitenkin, että se Antimage niin kuin pikkaistyyli ekana tai toisena tota niin. Joo, monesti ehkä sitten sellaisia supportteja tai jotain, ehkä offlanereita sitten bännitään tosi ekassa faces. Jos se edes tosiaan on jotain niin kuin superkovaa Antimage guru niin kuin meikäläinen. Sitten tulee Spectre-bänni, sitä ei nähdä tässä matissa ainakaan, ja sitten Earthshakeri. En tiedä, onko sitten tota, niin, Wärtsilän tota, niin, idea vaan bänni kaikki hardcarryt pois. Sitten tulee sitten Zeus taas, sitä niin kuin, mun mielestä Kimsella Bim pelannut aika monessa matsissa. Ja mun mielestä niin, sillä kaudella 2, millä Wärtsilä pelasi myös, niin on ne pelasi Zeus kanssa midis jonkun verran. Joo, varmaan ihan comfort pikki on, ja äskeisessä pelissä taisi olla tuolla Nitorin puolella Zeus. Ei kun niin, totta olikin, joo, koska toi pelasi toi Gimslabimi sitä pukki, joo. Ja sitten toi Venomancerin oli tuolla Wärtsilän puolella, Legiona pelasi sitä, ja on kans pelannut sitä jonkun verran tässä kanaliikassa, nyt se pikataan sitten tonne Nitorilla. Joo, vähän vaihdetaan näköjään drafteja sitten. Joo, toi Zeus first pick, joo. En tiedä, meneekö se midi vai onko se post-nelonen. Post-nelonen sitten, että jos midi menee, niin ainakin aikaa miettiä, että miten se voitetaan sieltä. Pikataan Jakiro ihan solidi suppo. Joo, Zeuksen voi tietty flexaa supporttina midissä, mutta se support Zeus nyt vähän on tietty kärsinyt, kun sitä tuplaveeta muutettiin pikkasen. Maksaa aika paljon manaa. Crystal Maiden. Jep. Joo, toi ainakin, tietysti jos pelataan post-nelosen, en tiedä, mutta Miran ainakin oli ihan hyvä niin kuin, tavallaan Venoa vastaan just sen takia, että kuitenkin Venon pointti on vähän se, että syljetään nyt Vardeen ja saadaan sitä map-kontrollia ja visioon, niin Mirana ulti counter on se ihan ok, mutta en tiedä, Miran on ehkä muuten ole se kovin hero tällä hetkellä. Sitten pännitään Juggernautti ja Slorkki. Ainakin niinku Wärtsilä päin ei näemään tuolla kärryosastoa siellä aika hyviä. Otetaanko sit se esimerkiksi Lifestealer sieltä kans pois, että aika hyviä tuttia. Niin, tai Voidi tai... Medusa on vielä jäljellä. Sieltä se Voidi tulee. Akse. Tuossa on kyllä nyt bännetty niin kuin aika paljon tuollaisia, ketkä voi pilata sen diffun plus antimakee, että voisiko tää nyt entellä sitä medusapikkiä taas tuonne Wärtsilän puolella. Niin, et ihmettelisi, jos ei sitä nyt sitten bännitä, niin, paitsi sitten jos tietty, Nitorilla on joku taktiikka niin kuin nyt sitä medusaa vastaan, mutta voisi olettaa, että se nyt tässä ehkä bännittäisi. Skymake näyttäisi kyllä, että siellä... Joo, just sitä Medusaa haetaan ja sitten halutaan vähän sekureen, jos toi Zeus sinne midiin menee, niin otetaan niitä pahimpia vastustajia sieltä midistäkin sitten pois. Jep. Sand King, onko se Mars niinku bännitty? Se on mielenkiintoista, että mun mielestä toi Romeo, kun on pelannut Wärtsilällä offlane, niin pelasi sitä Slaughteria kyllä aika paljon ja pelasi viime pelissäkin, mut... Joo, ja Legion Commanderiakin on pelannut. Jep.
käytetään sitten vähän reserviaikaa. Meni aika nopeasti noi ekat bännit ja pikit. Jep. Tähän nyt voisi ehkä itse asiassa niin kuin Nitori pikata sen Medusan. Että... Niin, ei se on kuitenkin niin kuin aika hyvät counterit sitä vastaan niin kuin bännitty jo. Että... Niin, jos oletetaan, että Zeus on midissä, niin tuo Dusan pitäisi pärjätä siellä ihan kivasti. Jep. Vaikka sitä POS ykkösenä ehkä enemmän nykypäivänä pelataankin, mutta litsi, eli onko tämä nyt sitten POS 3 Veno? Tai midi Veno. Midi Veno ja POS 3 Veno oli jossain vaiheessa ihan niin kuin kovia, mutta taisi tuossa viime pätsissä saada sen verran nerfiä, että ei ole niitä ehkä näkynyt niin paljon. Tuo on kyllä aika... Sniperi. Sniperi. Mielenkiintoista. Se olisi kuitenkin... Siis, niin, jos se ei ole sitten POS 4 sniper, niin tämä POS 4 sniper. Mutta tosiaan, siis jos mietitään, että Zeus olisi nelonen, vaikka Jakiro vitonen, niin kyllä tarvii sitten vielä ainakin Wärtsilä jotain niin frontlinea sinne, kun vielä sniperin turva, sitten Zeus ei ainakaan nyt siihen ihan hirveästi auta. Joo, ei se, se on yksi hyppy. No nyt sitä hyppyä ei vielä oikein niin, ole. Niin, se on kyllä totta. Puolella, mutta... Se on kyllä totta. Myös Nitorilla on tällä hetkellä aika heikko toi line-up, että siellä on aika pienet HP-poolit. Joo, eikä. Eroilla, että... Itse asiassa toi sniperi on varmaan ok myös niinku Medusaa vastaan, kun se pystyy tykittämään niin kaukaa. Että... Ehkä niinku Nitori ei sitä Medusaa nyt sit vitti pikata. Tässä muuta kärryä siellä sit on. Viiveri löytyy ja Terrorblade. Sitten on tietty jotain Ursaa ja Sveni löytyy. Sveni on vielä poolissa. Sveni nyt voisi olla ehkä ihan ok, jos vaan saa sen PKV-akan tehtyä niin kuin tarpeeksi nopeasti. Siitä saisi ainakin sitten, just vaikka Nitorille saisi sen hypyn, just jos saa sen akan valmiiksi. Mutta mä en tiedä, että riittääkö se akan range siihen, että pääsee tuon snipperin kimppuun. Niin, ei se varmaan mätsää sitä snipperin attack rangea. Mutta tietty esimerkiksi just joku vaikka Stormi. Voisi sitten olla ehkä niinku Nitorilla, ainakaan vielä tuolla Wärtsilällä ei ole niinku oikein mitään. Wraith Kingi. No, blinkki Wraith Kingi tietty. No juu, juu. Pystyy sniperin hakkaa aika nopeasti. Jep, jos vaan pääsee kiinni, niin... Tietty Zeus on aika hyvä niinku disabloimaan niitä blinkkejä. Kyllä. Phantom Lander, että onko toi snipper, niin se jos snipperi menee miniin, mutta ainakin on niinku niin greedy lineup toi Wärtsilä, että niinku POS 4 Zeuskin luultavasti vielä. Jos se toi snipas toi POS 4, niin... Joo, kyllä on niinku rangaistavissa on kyllä toi lineup. Jep. Et jopa toi Veno voi olla hyvä POS 3 tähän peliin siinä mielessä, että pystyy niinku ehkä just paineistaa sitä leiniä siellä ja puskee itsekseen aika hyvin ja ottaa just sitä mappia kontrolliin ja niitä jungleja. Joo. En tiedä, otettiinko toi Phantom Lancer sit just sitä varten, että jos se on Veno kolmonen, niin saa sitten ainakin poisoneita vähän poistolla doppelgängerin. Niin, eikä tuolla nyt ole hirveästi saa niinku super wave clearia kuitenkaan tuolla niinku Nitorin puolella vielä. Ei, ja sitten päännetään just Lesrakki. Lesrakki, mikä sulla on ihan hyvä PLää vastaan. Nitori bänni Nightstalkeri. No joo, jos se offline puuttuu sieltä niin, Wärtsilältä, niin se sopisi tuohon. Niin, pääsisi sinne backlinein kiinni ihan hyvin. Mutta joo, vieläkin puuttuu kyllä Wärtsilältäkin vähän se frontlineit, että jos peilä nyt kasvaa tarpeeksi isoksi, niin se nyt pystyy jotenkuten frontlinaan, mut. Sieltä pärjätään se Stormi, joo. Tietty on sitten muut spiritit vielä niinku... Muut spiritit vielä jäljellä, että joku voi spiritti pääsi varmaan ainakin snipun kiinni ihan hyvin ja ehkä Emberikin. Sitten on Queen of Pain ja muu, mutta se on sitten vähän, että... Ei sitä tältä riitä kuitenkaan se damage sitten siinä loppupelissä taas sniperi hoitaa. Niin. Mikä on niinku hyvä snipperi vastaan midissä? Sä oot snipperiksi pelannut jonkun verran muistaakseni ainakin. Jonkun verran. Se on aika vaikea, koska siis
sniperi on aika sen shrapnelin ja sen attackrangen avulla, niin pystyy kyllä aika hyvin siellä midis olemaan. Painetaan se Slardar varmaan ihan hyvä, kuitenkin Amplifios sit tos Nipa ja Phantom on saanut damagea aika paljon ja tuo Romeo on sitä aika paljon pelannut. Se voi tietty olla, että se on joku Venomancer midi ja sit ne säästää just, eikö Satsu pelaa tota offlanea, niin säästää. Niin, totta, säästäkin. Totta. Mitäs? No, sieltä tulee sieltä sitä frontline. Joo, ja Priestley on ihan hirveästi näkynyt, mut varmaan kyllä ihan hyvä pikki tähän peliin, et pystyn. No joo, se on. Kyllä tuohon Venomanceriin hyvä, kun siellä on tollaista tikkidamagea, niin Priestley nyt ei siitä hirveästi välitä. Joo, ja kyllä niin tekee ihan hyvää damagea tuon Crystal Marine ja Litsiinkin tietty nyt pystyy vähän kitemään, mut. Viperi, no sieltä tuli sit se ratkaisu sen Priestleybackin. Jep, mitäs Viperi, Sniperi? Midi. No se varmaan aika skilli matchup, että kumpi pelaa paremmin. Toki Viperi vastaan ei ikinä ole kiva pelaa, eikä Viperi montaa tavallaan matchupia midissä häviää. Että aika tommonen safe. Joo. Nämä se Veno on just boss 3 ja boss 4 Zeusit. Tai onkohan jopa boss 5 Zeusit itse asiassa. Mä sitten Legionaan pelaan boss 4. Niin, näyttäisi olevan, joo. No oikeesti niinku Zeus PL-linja. En kyllä itse tykkää tosta support-seuksesta mun mielestä, se ei vaan tee niinku tarpeeksi, se on niin tosi mana-hungry, mutta. Niin, ja kun kuitenkin sit tuntuu, että tuossa Wärtsillä aina pystyy kuitenkin sitä damagea riittää. On siellä ainakin aika hyvät Wraith Kingin statsit. 9-5-3-6. Niin. No on siinäkin Zeus pelattu ihan hyvin, mutta just se, että kun tuntuu, että kuitenkin on oikein PL ja Snipperi, että siellä sitä damagea löytyy, että ehkä enemmän puuttuu just sitä kontrollia ja muuta, niin. Joo. Tääkin on sitten aika pitkälti kiinni siitä, että mitä VK sitten lähtee buildaan, että mennäänkö siihen nopeeseen blinkkibildiin vai tehdäänkö sitten jotain niin radianseen. Niin, tässä on tietty vähän sitten just se, että jos mennään, no ainakin siellä on armatti kuoletty, mutta jos niinku just mennään siihen jonkin Arunan desobildiin, niin riittääkö se sitten PL vastaan? Niin. Niinku alkuun varmaan joo, mut tavallaan, kun kuitenkin on ehkä vähän ongelma toi wave clear, tai ei wave clear, mutta et tappaa nyt illuusioin, niin sit jos ei oo sitä radia tai jotain mjölliriä tai muuta, niin saadaanko vähän hankala kyllä, kun Nitori ei oikeastaan ei halua mennä late gameen, kun tuolla on sit Snipperi ja PL ja Bristleback, niin se on niin, ihan niin, mahdoton se late game. Ja tietty niinku PL nyt kestää saada sit niitä, no se diffu nyt varmaan tulee semi-nopeasti, mutta kuitenkin se, että pystyy niinku tankkaan, niin kestää jonkun aikaa. Että kyllä tässä niinku jos tavallaan Nitori pelaa siihen nopeeseen timingiin ja pystyy siihen, niin on niinku chanset, koska toi on tosi greedy mun mielestä toi niinku Wärtsilän lineuppi. Ja just se, että ei niillä ole, ei tota Wärtsilälläkään ole sitä niinku, no PL nyt pääsee sinne ineen, mutta sitten toi Priestleykin on vähän hankala, kun sitäkin pystyy tavallaan kiteemään aika hyvin. Joo, ja toi Viperi on kyllä kans tosi kova sitä vastaan. On joo. Ja periaatteessa VK:kin voi se Silver Redken buildata ihan hyvin. Lähteekö siitä sit heti TK ottaa kyllä aika paljon damagea. Ja yhdet piikit, jos saa vielä, niin taitaa riittää ja sinne mennä. Sitten on kans litsipulassa, sen tulla ja on kolme. Toi on kyllä Priestley vääränä hero, että sitä ei saisi edellä päästä, tai voi tulla hankala lanea. Joo ei. Tavallaan jos Priestley ajaa siihen, että se joutuu farmailemaan, niin sit on niinku hyvä tilanne. Jos se juoksee ton linjan yli, niin sit on kyllä vaikeeta. Priestleykin nyt manat vähän vähissä, siellä on yks mango enää. Sieltä itse asiassa lähdetään lisää tangoja ja bootsit, mutta ei mangoja. Mielenkiintoista. Siellä taisi Priestley katsoa, että siellä on CM toisessa tiimissä. Väärä tyyli. No, Zeus on klarit, joka tuodaan jakaaks niitä. Tuo on kyllä vähän sitten, että jos ei ole mana täällä offline duolla, niin ei kyllä paljon tee tuolla. Siellä näkyy Viperi ottanut Nethertoxinia ja tuota passivea heti. Joo. Toisaalta saa sitten Viperin passivet kyllä pois. Että.
Juu, ja siellä saa sitten noin veivit klierattua aika nopeasti, että jos ei pysty tuossa laneella sitten olemaan muuten, mutta että ei ehkä ainakaan mitään tappouhkaa ole niin, niin hirveästi. Siellä on kyllä nyt alalinjalla on manat loppu tuolla Wärtsilän puolella. Jep, ei paljon. Tosiaan se lineappi sitten ei ilman manaa. On se nyt Mango ja yksi klariity, että siellä on 800 stackia Vandissakin VK:lla. Kyllä tämä ylälinjakin saattaa olla aika ärsyttävä tuolla PL:llä. 2-2. Last hitit ja denyt. Tämä aika hyvin pusketaan tuonne tornilla. Nyt sieltä ehkä nyt last hitteä saadaan vähän. Kyllä se viperi nyt näyttää ottavan vähän kaulaa siellä midissä. Pitää aika hyvin sniperin pois tuolta creepeiltä ja denyy noi creepit sitten. No sniperi lähettää bootsit itselle, että sielläkin ei niinku lähetä sitä salvea, mikä yleensä tulee. Et nyt olisi ehkä chanssi saada sitten just näin, sinne painostetaankin, niin saada toi sniperi pakotettu lanel tulos hetkeksi. Joo, nyt olisi, ja viperi tuokin sitten lisää just mangoja sinne, että pystyy sitten jatkaa tuota kiusaamista. Tämä on so. Just oikein. Kyllä. Sanoa, mihin bildin Veno mahtaa mennä tota niin. Pitäis kyllä nyt paroa Prislakin, on se se yksi mango, mutta sekin käytettiin, niin vähän lähettää sitä mangoa nyt lisää, kun... Nyt lähtee litsi, vai lähteekö litsin kurjakyysä siitä? Käytti Frostshieldi vielä siihen, mutta sinne tipahtaa Prista, jep. Kyllä niinku, joo, olisi sitä manaa tarvinnut mun mielestä, kyllä, että olisi pitänyt lähettää mangoja vaan niinku aikaisemmin. Täällä on nyt tuon Jakiro pulas topis, siellä on kauheat slovit niskas, niin Satsu varmaan siitä saa, jep, katsotaan, no, pystyis kääntää vielä PL:ää. Nyt toi doppelgängeri, toi BL kuriiri, se varmaan ai, saadaan ai, siitä vielä ennen kuin ehti toimittaa kamat sentään. Joo, saadaan nyt kyllä tippu PL:kin. Tuli tuplat Venolla. Toi on kyllä ärsyttävä linja, siellä on niin paljon tuota slovia. Jep. Tuo vähän snipa ottanut. Pitkä cooldown. Tuo snipa ottanut vähän kiinni täällä midis. Veno saa tota niin potle, mutta snipa pystyy. Oho! Mä ajattelin, että snipa käy niinku denys sen rune sillä rangella, kun toi viperi on niin hidas, mutta aika rohkeasti lähti hakemaan sieltä kyllä. Joo, ei saa kyllä viperi kiinni, se on niin hidas. Topis ja vaan painet, siellä legiona taas aika loveis. Ei varmaan... Riittääkö pois on? Se on siinä, kyllä se taitaa riittää. Jep. Sinne tipahtui viimeisellä tikillä. Jos käyttänyt salve siihen väliin, jos ehkä pelastunut, mutta olisi ollut 1 HP jäljellä. Ja viperi taas kairaa täällä snipaa midis, mutta... Ja nyt kyllä viperilläkin on. Sitten taas hipat vähän vähisen, no... Bountit salve tulee tietty, mutta... Salve lähti tilaukseen. Sniperikin jep joutui tossa 2 salvea tilaamaan, että se kyllä sattuu sitten tuohon networkiin. No nyt on tota niin, niin mangoja. Stikki tota, niin Bristle, niin pystyy ehkä painestamaan tää potis kans vähän enemmän. Siellä on litsikin aika loves ja ei oo mitään regeniä, mut kurilta varmaan tulos. Sieltä hakee sitten. Tää mennä runet 2-2. Jakiro mennyt pottiin. Joo, siellä todettiin, että toi ylälinja on niin hirveä, että ei se kannata jäädä. Saa nähdä mitä tuonne, lähteekö PL:kin jungleen jossain vaiheessa, kun tässä alkaa sellainen vardiarmeija tuossa edessä, ettei sinne oikein voi mennä kyllä. Ai, vähän missä Icepad he potis, mut VK juoksee torni alle. Saa Frostshieldi. Kyllä nyt sitä tornia aika paljon. No siinä jos saa Frostblastin, niin jos... No ei ehkä ihan tivahtanut, mut... Mut nyt tosiaan niinku... En tiedä. Periaatteessa nyt on kolme sit tota niin, niin Wärtsilä täällä potis, mut se meinaa sitä, että PL-peli ei tuu helpottumaan. Et esimerkiksi CM:kin voi tulla varmaan tänne pottiin ja Veno pystyy kairaa tota
PL kuono yksi ehkä jopa. Tosi pelannut ihan hyvin kyllä levuun. Joo, level 5 ja 6 on sieltä tulossa, että Venomancer kuitenkin vasta saa ton level 5. Mutta sitten kysymys, että olisiko ollut parempi, että yli Zeus ja Jakiro olisi mennyt toppiin ja Priest olisi jäänyt yksin tänne pottiin. Niin, kyllähän Priestin pitäisi pärjää tavallaan yksinäänkin tuolla. Eikä se sitten niin kauheasti haittaa, jos tuolle PLlle saadaan hyvä peli. Niin. Vaikka se Priestin menisi vähän huonommin. Nyt näyttää vaan siltä, että PL on se sit uhri tässä. Jep. Ja se on kuitenkin ehkä, no okei, on tuolta olisi nipaa, tai se PL on ehkä se ainut win condition on tuolta niin Wärtsilän tiimillä. No se on toi just, kun pelataan greedia line-upia, niin se on hyvä puoli siinä. Mut siellä on kyllä toppi tuolta ja ykkönen on niinku puoles hipois, et. Joo, se lähtee kyllä ihan kohta ja Viperi jatkaa Sniperin kiusaamista, ettei siellä kyllä hirveästi ilmaisia. Tuolla on kyllä ihan tasoja Snipa ja Viperi niinku networkissa. Siellä on varmaan muutamat mangot joudut tilaamaan kyllä Viperin toimesta. Potissa vain pyöritään. Mm. Ja nyt lähti se ylätorni sitten. Jep, saa nähdä, että lähdetäänkö se trotettaa sitten jonkin muullainen vai otetaanko sitten vaan toi nyt varmaan Zephyr, että se on ongelmissa. Ja nyt lähtee sitten TP tulee. No siellä ei ole ihan Frostbitea, niin ei saada, mut nää on Zeus teepettänyt toppii. En kyllä tiedä, miten mahtaa Zeuksella käydä. Siellä on nyt vähän on manat vähissä ylälinja kaksikolla, mutta ei kyllä toi neljälevonen Zeus pysty niin, kahdesta. Niin, Zeus on aika hidas, vaikka sieltä puutsit löytyykin, niin varmaan on sloveliä kyllä aika. Mut toisaalta saapa nyt Zeus, jos vähän niinku levuu täällä topis. Mut joo, varmaan saa nähdä, että jääks toi Veno CM20 tonne toppiin, niin kuin ottaa tuoda jungleen haltuun, vai mikä tässä on peli. Siellä on Helm of Ironville nyt. V-Goal potis, niin pärjää ehkä vähän paremmin noissa spikeja vastaan. Joo, tai tuo Pristle on kutonen, VK ei oo ihan vielä kutonen. Joo, mutta se on 11 Vanditsarge. Lähteekö siitä? Ai, kyllä lähellä on nyt. Taitaa siellä käännetään selkää vaan. Oi. Toi Jakirokin midis säätämäs. Toi vähän ottanut viperi kaulaa kans tohon snipaa. Mut se joutuu Prislakin ottaa backiin. Aika ostaa Ring of Healthin näköjään. Veno laittaa vähän vardeja tonne vihun mettään. Ja VK saa nyt ulti, ja Venolla on tosiaan nyt meka tehtynä, että kyllä tästä niinku voi saada aika hyvä sellaisen. Ihan Jakiro teepettää aika optimistisesti. Hyvin dotketa Ice Patsi. Käytetään meka. Poison damage, ettei. Tulee Seema ulti, jos siihen käy kyllä mitään stunia. Tosiaan joo, sieltä tulee meka, niin Sniperi tulee apuun, saadaanko sieltä sitten alas. Tuo Lovina satsu siellä ja joo, varmaan saakohan rune ennen, ei saa. Ja sitten hyvin tuli Snipu auttamaan. No, sitten samaan aikaan Priste lähtee alhaalta. Jep. Mutta ihan hyvä rotetti kuitenkin, että saatiin nyt saada PL vähän tilaa. Että päästäis ehkä takas peliin sitten VK kuitenkin nyt niinku top network enää Viperi kakkosena. Prissa on tehnyt paljon jäljessä. Ei kun Veno kakkosena, sori. Nyt tulee Zeus käymään midissä, katsotaan. Halutaan vissiin vähän Viperiä. Level 6 Zeuksella kanssa tehdä manaa siihen. Mutta periaatteessa kyllä tässä nyt on ainekset siihen, että lähtee just tota niinku gruppaa up toi Nitori lineappi vaan nopsaa ja puskee noita torneja, kun tulee tuolla mekaa ja on Viperiä ja muuta. Sillä on Arnettikin VK kohta valmis. Siellä on jo GG-bootsit laitettu tulemaan Venomancerille. Myös tällaiset aura-bildiä sitten. Joo, se on varmaan se ihan fiksu. Siellä on eka Blade of Alacrity nyt PLL. Joo, nyt vähän toi satsu vetäytyi tuolta vihun metästä. Niin.
nyt saa PL sit vähän tilaa tuolla. Kuitenkin pystyy aika hyvin tota jungleen varmaan noilla illuilla. Lähetäänkö taas sit miditorneen, sotsu tulee midi... midi... Bristle ja VK taistelee tosta top networkipaikasta. Kyllä siellä Bristle saa ihan hyvin silti, jep, vaikka jep. Yksin onkin. Midis varmaan alkaa kähinät kohta. Jos siellä varmaan halutaan toi miditorni, se on nyt about puolin HP:lla, niin... Tässä mieltä on tästä näin Snipperi, First Item, Shadowblade. Kyllähän kaikki tietää, että näkymättömyys on yhtä kuin kuolemattomuus. Tuntuu, että ei se kyllä ehkä... No okei, okay, Snipper nyt tekee damagea niin kuin ihan hyvin, hyvin ehkä ilman damagea itse meitäkään, et en tiedä sit. Tässä se klassinen, että ei ne viihu kuitenkaan mitään. Ja siellä on sattunut loveis, kun joutuu kävelemään ei saa, tuota... Ei saa nuotia, Snipperi siinä. No mitäs? Oho, siellä. Sai viimeiseltä, niin Chainfrost bounceltu Romeo alas. Ihan vörttiä. TK on tosiaan mennyt toppiin nyt sit... Kaksi play of Alacrityin PLL:lle. Se on nyt... Arnat sit taas VK ja tehdään seuraavaksi Blinkki ja sit Desoa. Joo, eli tota, just aggressiivista buildia tehdään. Sillä ei farmata kyllä niin nopeasti kuin... Mut kyllä PL on alkanut saamaan tuolla farmia sen verran, että vähän pelottaa se tuolla niin diffu-timingi kuitenkin. Joo, se on kyllä paha tuota VK:ta vastaan, jos se diffu tulee sieltä nopeasti. Tää nyt niinku panostaa aika paljon tähän miditornin alas saamiseen, mutta se kyllä niinku aika hyvin kestää siellä. No kyllä siellä on toi Zeus ja Snipperi saa hyvin defattua sitä Bat 4 ja Arc Lightningia vaan. Ja molemmat aika loveis nyt tähtäköön Dara. Hyvä mekka. Zeuksella ei oo ulti ja jäi vähän nyt jää siihen. Lähteekö siihen? Itseasiassa varmaan lähtee Zeus sit kuitenkin. Joo, yeah. Lähtee sinne. Bristle puskee bottomia ja PL varmaan ylhäällä. Sniippaa kohta Shadowblade valmis. Kyllä nyt aika paljon laittaa Nitori tähän niinku midi ja se ei niinku kovin nopeasti nyt tuota tulosta. Mm. Sivulinjat on ihan niinku Wärtsilällä nyt hallussa. No nyt ei petetä sitä bottomia. VK:lla 5 stackia nyt. Ai, nyt kyllä. Ja edelleen täällä on 3 heroa midissä, niin torni. Torni on edelleen. Nyt kyllä Jakiro jää kiinni ja taitaa lähteä siitä noin. Ei siellä varmaan sitä tornia vieläkään. Ei nyt, sen tulee PL tulee se diffu nyt. Saa nää jatketaanko sit farmausta vai lähdetäänkö tekee sillä diffuilla jotain pelejä? Tuo Atosweeperi on tulos. Iso itemi tolla PL:llä. Nyt ehkä snipa kiinni. Hyvä Nova ja ruutti ja breikkiä. Joo. Sinne mennään. Ja nyt vihdoin saadaan sen midi toki. Kyllä. Sitä siinä haettiin monta minuuttia. Aika tasasta yhden kilo network leadit on Nitorin joukkoja, mutta on kyllä PL ottanut nyt kiinni on toisena jo niinku. Että vaikka oli vähän ehkä huono alku, niin annettu tasan nyt tilaa sitten kuitenkin päästä takaisin peliin. Et. Joo, sai kyllä ihan vapaasti olla tuolla ylälinjalla ja metässä, kun Nitori yritti tuota miditornia tossa niin pitkään. Lähtee varmaan satsu topissa, sen tulee PL nyt sen diffun kanssa, sen Priestlakin kiinni. Se lähtee hyvä TP heti, mutta ei kerännyt, ei paljasta ollut kiinni. Niin paljon damagea, ettei sitten kerkeä. Twipperi saa sen Atoksen tehtyä. Ja pingalaa midi T2 Venon toimesta, mut sitä tuskin vielä tässä vaiheessa saada aikaiseksi, jos, tai alaseksi, jos miettii kuin vaikea se T1 oli siinä midissä saada.
Joo, ehkä vähän puuttuu just se, no Venomanceri tuolta löytyy, mutta vähän niinku toi pusku. Jos ei toi VK oo siinä mukana Skeletonian kanssa, niin tuntuu kauhean vaikealta saada noita torne. Snippa saa nyt se Shadowblade. VK tulee blinkki, katsotaan säätääks nyt niinku. Nyt toi niinku Snippa kyllä sulais aika nopsaa varmaan. Siihen pääsis kiinni. Tää kyllä detection ei kummallakaan, mutta ette Viperin voi sylkeä kamansa siihen tota niin. VK pyöritään samaan aikaan sit P-llä vaan farmaaneet opis ja rauhas. Joo, ja nyt taitaa lähteä Nitori yllä torni. Kukaan mene defaamaan sitä. Mm. Veno nyt tuolla topis, en tiedä pitäisikö vaan lähteä just puskeen niinku viidestä esimerkiksi tää bottitorni. Ja kyllä nyt pitäis niinku kannattaa... Saadaan sniperin ja attos ja... VK sisään. Joo, ottaa kyllä ottaa... niin paljon damagea. Jep, toi oli kyllä tosi hyvä pyrä selkä, ei kun legionalta. Kyllä lähtee snipakin siitä, mutta sit sniperi kans. Jep, ja VK ulti menee. Ja nyt tulee PL sit TP-tä alas. Litsin keissi pelastaa. TK hyppää sisään, stunaa Jakiraa, krittaa ja se kuolee siihen. Nämä Venokit tullut pottiin. No nyt pitäis neljällä ottaa niin, se torne. Kyllä. Sama aika Priestä puskee midiä. Tää on toisaalta ja Wärtsilän greedy lineupin etu on se, että aina joku voi varmaan jossain muualla. Että koko ajan joku jossain varmaamassa. Eiköhän toi pottitorni tosta lähde nyt. Jep. Nyt on kaikki T1-set haettu, nyt olisi ehkä sen gruppaamisen aika ja mennä viidestä. Vähän on vielä matkaa VK Dessoa, et ehkä ei varmaan vielä saada tota roosaa haettua. Muuten jos voin ottaa just ton toppi voisko haltuun ja lähteä sitä roosaa sit hakemaan. Okei, tää nyt on niinku Snipper on Shadowblade ja seuraavaksi lähdetään tekee Akhaa. Jaa. Mielenkiintoista. Sitä halutaan sit sitä lockdownia vähän lisää, et se on kyllä hyvä siihen, että saa pitkän matkan stunin siitä. Ja sit luotetaan, että PL sit tekee ne damaget. Niin. Kyllä toi Pristekin sit, jos vaan on pitkä fightti ja saa stackkeja ulos, niin kyllä sekin sit tekee damagea. No Priste on tekemässä Abyssalia nämä tota niin, huudin jälkeen, et mennään aika paljon tohon lockdowniin. No joo, kyllä. Koht satsul paippi tehtynä. Nyt lähdetään ehkä puskea sitä T2 täältä potista. Tietty samaa se Snipa ja PL farmaa, vaikka nyt ehkä farmaakin samaa puolta kartasta. Snipa teepettää nyt defaamaan. Kyllä niinku neljällä taas Nitori pyörii täällä, mutta ei niinku... Lähtee nyt kyllä tää yksi midiest tota niin... Priestelle ei pysty CM:n defasta yksin. No hyvä tornidefi kyllä Wärtsilä, kun tuntuu, että kahdella herolla saa defattua, vaikka se on 4-5 ja Nitorilla. Nyt lähtee Nitori aika syvällä. Kyllä tässä niinku... Siellä on Jassa PLL ja kohta Ultimate Orbi. Alkaa ottaa aika selkeät liidiä tossa noin. Joo, kyllähän toi PL farmaa nopeampaa kuin toi VK, kun VK nyt meni tohon ei-farmi-pildiin. Mm. Snipa-farmi nyt ei ole mikään ihmeellinen, vaikka ei mitenkään jäljessä olekaan, mutta te ei just varmaan niinku pointtina itemienkin perusteella, että snipa nyt ei ole se niinku win condition tässä, et sillä tehdään sitten enemmän tollaista noin meme-itemiä. Jos kohti yhtä Mithril-hämmeriä vaille valmis toi Desolaattori VK:lla, olisiko sitten aika
yrittää. Just kun ei ole sitä illu clearia tuolla tiimissä, niin pitäisi kyllä niin. Kohta alkaa menemään muuten toi PL. Jep. PL ei saa sitä alas. Ehkä toi Deso on sitten se timing, että nyt voisi alkaa jo, se että sun meneekin toppiin, alkaa ottaa ehkä tuolla toppiin vähän haltuun, niin kun saa Deson, niin voisi yrittää ehkä hakea sitä roosaa ja sitten lähteä myllyttää. Pistet puttu 1500 abyssaleista. Sekin on varmaan aika iso itemme. Mm. Pystyy VK:t sit kontrolloimaan ja kohta on Mantakin PL sitten. Joo, alkaa toi Wärtsilän frontline ole kohta aika kunnossa, et sit saa just Sniper ja Zeus paukuttaa vapaasti sieltä takaa. Joo, ei siinä perätäkään paljon tosta akhasta puutu enää. Zeus menos akhaa. Ei sinänsä yllätä mut. No sieltä on aika iso itemme tulos Wärtsilälle. Niinku ihan näillä näppäimillä just. Kyllä tää näyttää vähän ikävältä nyt Nitorille. Jos ei tässä kohta saada jotain pelejä aikaiseksi. Wärtsilältä on 4K liidi, vaikka onkin tapois jäljessä. Kuussataa vielä VK, sitten toivottavasti lähtee. Se on se timingi, mitä tässä odotetaan. Litsi tekee akhaa kans. Nyt vähän pyöritään siellä. Ja nyt on varmaan fightti tänne toppia BK tälletti just tonne pottiin. Joo, satsu otetaan kiinni ja... Jep. Taitaa kyllä tipahtaa siihen joo. Joo, se oli aika hyvin pelattu, että nähtiin tosiaan BK potis, niin mikäs sinne lähtee sit fightaa toppiin. Ja nyt taitaa Smilekin jo siellä. Mm. Käyttää ultin siihen. Ei kyllä... Ei riitä. Kun on viisi äijää siinä vieressä. Tuona. Des on ihan näin näppäimellä sit VK. Sit tosiaan pitäis alkaa jotain keksimään, et... Muuten kyllä varmaan toi PL tulee juokset tän pelin yli ja nyt Snipakin saanut taas niinku farmista kiinni. Joo, kun toi PL farmitahti vaan kiihtyy koko ajan, et... Ja nyt tulee sit se Abyssali Bristel kans, niin... Pystyy sit kontrolloimaan vaikka just tuoda VK:t. Ja siellä on nyt Snipan Axion 20 kultaa, niin se on valmis kans. Tosiaan. Deso valmis. PL:kin menossa Skadiin sitten seuraavaksi. Romeo siellä hakee metässä, löytää satsun. Vähän huono näyttää. Pässejä tulee. Joo. Kato tuolla Bristan damagea, tuo right click damagea, herra isä. 350. Joo, siellä on nyt. Siellä ei oo kyllä VK:lla sitä, ei oo lähelläkään level 20 talenttia, että jos nyt lähtee manat aika äkäseen. 19 vantsaarkeen, mutta sieltä kuitenkin Bristol tipahtaa aika hyvin, sit kun saadaan siihen se breikki ja mennä lyömään Deson assuun, niin... Ai. Lähteekö sit illuille tippuu, ai. Se kyllä harmittaa. Se olisi ollut 2-2, mutta nyt sitten VK 40 sekkaa pois, niin se ei kyllä auta tätä yhtään, tätä farmitaistelua. Mut Zeuksenkin aksi lähestyy koko ajan. Jep. Kyllä ihan hyvin saanut pelattua noin gridin lineupille niinku tilaa itselleen kuitenkin toi Wärtsilän lineuppi. Tuntuu, että se oli se midi sekoilu, kun niin. Midori oli siellä pitkän aikaa, monta minuuttia kolmella yritti sitä miditornia saada, niin siinä sit kaikki tavallaan PL-farmit tuli. Jep.
mutta ei tässä vielä mitään kyllä. Tää on ihan käännettävissä vielä. Hetki aikaa ainakin. Mut toki toi on just toi greedy lineup, että kyllähän ne Wärtsillä selkeästi late gamea haluu pelata ja late game on sit se niiden vahvuus. Torneissa ollaan kans tasatilanteessa, ettei tää nyt ehkä ihan mennyt niinku niitä halus. Mm. Ja nyt ihan Satsu kiinni käyttää ultin siellä. Oli detekseni kuitenkin. Vähän blokitaan sinne. Kyllä taitaa sniperi tipahtaa. Mutta breikki Bristless. Breikki Bristless noni, ja noni, sinne noni. Tipahtaa. Nyt tulee PL paikalle, jos silloin saataisiin vielä jotain tehtyä. Loppuu kyllä manat niin jäkäseen. Ei oo sitä illusion clearia oikein ja sit se joskin sattuu ja tippuuko siitä vielä kuolle. Joo, tipahtaa. Palaa loppuun. Joo, ei oo kyllä oikein ratkaisu ehkä tohon peelään. Kyllä viperin periaatteessa ihan ok. Ok on, jos vaan saa niinku raittyä kaikki kamat päälle, se netertoksin ja muu, mut en tiedä. Sit pitäisi saada jotenkin se peelä pysyä siinä kanssa. Niin, ja kun piti heittää kaikki tohon Bristleen, kun se oli siellä keskellä. Siellä on nyt Skadin rahat PL:llä. Nyt alkaa näyttää vähän niinku vaikealta kyllä. Kyllä se, jos VK:lla olisi vaikka ihan joku Mjölnir tai jotain, niin saisi vähän noita illuusioita pois. Mutta ei kyllä lähde tällä bildillä niinku mihinkään. Ehkä jos sit tuolla Desolla pitänyt yrittää jotenkin hakea vaikka tuo Roosa tuolta, niin oisit saanut sen toiseen elämään. Niin, tai ihan, niin, jotain olisi tarttunut ehkä yrittää. Puttuu kuitenkin 4 levua vielä tosta level 20. No Viperillä on siellä nyt Maelstromi, että jos siitäkö sit ratkaisua. Niin kyllä, Viper tekee ihan ok niinku AOE-damakeen ilmankin, mut ehkä se auttaa, katsotaan. Et kyllä tossakin välissä siellä hyvin saatiin ne muut alaset, ei siellä sit ollu oikein enää kuin se PL niinku jäljellä. Mennään midissä, siellä on taas pistellä kaiken keskellä ja PL tulee fighttiin. Lähtee kyllä Venomanceria käseen. Ton breikki siinä PL:ssä. Ai, kun ollaan tuolla... Se saadaan PL alas. Kyllä. Ja VK:lla oli vielä ultinkin manat, niin... Vähän näytti pahalta, kun taisteltiin siellä nimbuksen alla, mut... Nyt lähtee varmaan kyllä Priestlakin. Jep. Ja kyllä lähtee. Tossa nippaja kiinni. Noniin, nyt on meininki. Nyt sit vaan, mitä täällä tehdään? Pitäisikö varmaan tuo T2 ottaa midistä, sit lähtee hakemaan se Roosa ja sit vaan pitää tätä painet yllä, niin... Nyt vaan objektivet talteen ja sitten vaan niinku yritetään pelaa siellä vihun puolella mappiin ja jep. Ei anneta takaisin. Tietty toi niinku Zeus ja Akiro snipperi on aika vittuvainen kombo niinku puskea tonne high groundille. On joo, mutta jos nyt sais vähän map kontrollia, no nyt on kyllä creepit ihan hukassa. No, nyt saadaan ne. Se tulee fortti. Voi olla, että ei kyllä kertaa ehkä sitä Roosaa hakemaan. Ei. Pitää no, kuitenkin... Sitten pitää valita, että kumman ottaa tornin vai Roosa. Joo, ne kriipit niin kaukaa, että ehkä olisi se Roosa voinut käydä hakemassa. Kyllä on kova toi tornidefi, kun siellä on. Jep. Sitten makropyreä on ja Zeus löytyy. Ei nyt saatu oikein mitään objektiiveja siitä teamfightissa, mutta no voitettiin se fightti kuitenkin, että tuossa paremmin kuin mitään. Elomerkkejä, joo. Juu. Siellä on kohta AC valmis V3, mikä auttaa sitten kuitenkin PL vastaan jonkun verran, että ei illut niin paljon damagea. Ja on melkein level 20, puolikas levu puuttuu. Se on kyllä sit iso, saa aina sen ultin sitten aina ulos. Ja näköjään Viperi näyttäisi ottavan ihan tuon koko Mjölnirin sitten, että haluaa. Joo, se on varmaan ihan fiksu. Mietit, että pitäisikö tää VK:n tyyliin tehdä vaan joku Battlefury tai joku niinku.
Niin, ja sekään varmaan ihan mahdoton idea, kun tuntuu, että tällä hetkellä niin kuin se PL on se ongelma, niin. Että oikeastaan noin muut. Kuitenkin lyö aika kovaa, niin ehkä pystyisi clearaan ne tilloja sitten. En tiedä, ehkä se Mjölneri voisi olla parempi, mutta tuntuu kuitenkin, että en ole ihan varma, että riittääkö toi Viperi clearaan ne tilloja. Toisaalta ehkä kun on toi AC ja muuta, ja sit saa sen level 20, sit kun VK loppuu manat, niin se PL ei tee kyllä damagea niin hirveästi. Mut sit se, että mitä sieltä saadaan sit se oikea tyyppi niinku alas, niin... Niin. Toi kyllä alkaa lyömään aika lujaa toi VK, kun saa ton AC valmiiksi. Ihan varma niinku... Täällä olis plate maili kuririlla. Miksei niinku... Domagesta ei oo pulaa, mutta... Mut toisaalta sit... Mitäs... Toi niinku PKP esimerkiksi VK:lle, tarvisikohan sellaisen sit kuitenkin. Tossakin fightin sen nimbuksen alla, niin se tuntuu olevan vähän hankalaa. Mut sit niin. Onneksi saatiin aika monta herosta käkätty siihen alle, niin se ei hidastanut niin paljon, mut... Periaatteessa jos VK vaan tekis PKP, niin sit hyppää sen backlinein niin ihan kylmästi sieltä vaan ja tappaa ne kun... VK ottaa ihan hyvin tuota PL kiinni networkissa, nyt tulisi level 20 sieltä kans. Joo, PL on nyt... Skadi on siellä ja sitten on satanikki laitettu tilaukseen. Kaksi komponenttia puuttuu Litsiltä Akhast. Sehän voi olla hyvästä PL illui vastaan, eikö se tee se AO ja Sinister Case? Joo, kyllä. Joo, ja mielenkiintoinen, sieltä tulee Smoke, mutta mielenkiintoinen matsi kyllä käynnissä. Joo, ei tää... Ei voi kumpaakaan laskea pois tästä pelistä. Katsotaan, ketä siellä... Siinä olisi PL on, mutta... Ja nyt löytyy sitten... Zeus ottaa vastaan tämä smoke. Jep, no sieltä lähtee aika paljon damagea kuitenkin nyt sit... Wärtsilän puolelta, kun saadaan sit Zeus alas. Ai ei, nyt hätäilee kyllä Litsiä heittää ultin siihen illuun. Ei se Zeus saadaan sieltä pois ja... Et nyt vaan sit painet niskaan ja ottaa jo sitä objektiiviä. Kiipit on vähän kaukana nyt. Taas. Tuos PKP Pristlel, mikä sitä ottaa siihen breikkiin. Tietty, mitäs myös Nipa tekee MKBtä. Kuitenkin vähän damagea tällainen hybridibildi. Zeuksella tulos kans Shadowblade. Joo, siltä näyttäis. Ja saatasko sitä miditornia sit vähän? Vihdoin ja viimein. No nyt se lähe. Joo, kyllä nyt aika nopsaa. Kyllä se toi kun on Deso ja AC, niin kyllä se siitä lähtee. Juu, ja... Toi on hyvä toi Mjölnerikin pistää tol VK:lle. Joo, se on hyvä idea laittaa siihen, että... Kuitenkin PL haluu siihen tulla, jos sillä sais muutaman tilluun sieltä pois. Niinku toi Viperkin, sillä on kuitenkin niinku ihan ok, että noi niinku right-click-talentit ja se alkaa kuitenkin aika nopsaa niinku ampuu jo, et ehkä tosta Mjölnirista saadaan kuitenkin hyvin niitä brokkeja sit. Juu, ja sit jos tohon 2-5 pääsee ja saa ton silen sen, niin se on aika iso. P-täkin menos... Hetkinen, P-llä on menos Abyssali eikä siihen satanikkiin. Aha, nyt vaihdettiin. Mielenkiintoista. Halutaan sit kuitenkin se lockdown. Niin. Vähän vielä lisää. Ehkä se sit on, että kun VK kuitenkin lyö niin kovaa, että jos se ei pääse lyömään, niin ei pääse tee damagea, mut... Kyllä lähtee, nyt lähtee niinku tornituja. Nyt sit tapellaan. Tulee Abyssali satsuu, mut satsu tankkaa kyllä aika hyvin ja Laura itse meillä. Tulee hyvä makrotyrä. Kyllä käytetty aika paljon siihen Venomancerin ja edelleen on hengissä siellä. No nyt tipahtaa sitten.
Siellä seisotaan nyt aikalaitos Jakiron ultissa ja Tuo viperi tipahtaa siihen. Nyt täytyy varmaan Nitori ottaa päkkiä sitten. Joo, sieltä teepettää VK pois. Näytti ihan okolta alkuun, mut sit tota niin. Et ja täytyy kyllä niinku tullut kyllä tuolta Jakirolta tosi hyviä makropyrejä. Joo, tuntuu, että tosi kyllä moni fightti on ollut niinku ihan keskellä niitä. Joo, tossakin melkein vallan noin Nitori supportit seisos ja Jakiron ultis ja valo siinä. Paljon käytettiin kyllä Venomanceria ja näytti hetken, että nyt loppuu tavarat jep, kesken. Jep. Venomanceri tankkaa, mutta Snipakin alkaa tekee on ihan ok damagea. Joo, nyt kun toi noitten frontline alkaa olla niin vahva, niin sit saa kyllä Snipa saa olla aika rauhassa siellä takana. PL ja Priestly juoksee sisään. Siellä on 2-5 tulos molemmilla Priestly ja PL ihan just. Joo, ja siellä Priestly on PKPkin valmis nyt. Ja AC laitettu. Joo. Tuleekohan toi paippi, kun on niinku paipin kamat, mutta puuttuu vaan se resepti. En tiedä. Niin, ei oo loppuun asti sitä sit ostanut. Minkä talentin PL ottaa? Siellä miettii vielä tarkkaan. Tseuksella Shadowblade. Nyt menee Maelströmiin toi Snipa, varmaan tekee Mjölniri siit sit. PL ottaa se Doppelganger CD, eli nyt on 6 sekunnin Doppelgängeri sitten. Se on varmaan ihan hyvä, kun tuolla on niin paljon tota damage varmaan riittää. Jos Litchillä olis 500 päässä niin aksi. No sitä ei hirveen usein näy kyllä. Ja mielenkiintoista nähdä, että sit vähän paukutellaan siinä Priestlyä, mutta näyttää siltä, että se on Veno, idea. Veno kiinni. Priestlykin tiedä kohtalaisesti damage ottaa, mutta selvii kuitenkin. Edelleen juoksee Priestly siellä vaan. Nyt kyllä menee liian syvällä. Jep. Sitten tulee PL ja taas ollaan siellä Jakiron ultissa seisotaan valla. Makropyrässä. VK:kin siitä lähtee ja ei ole litsillä ultia. Tos kyllä breikki. PL pääsee sieltä pakoon. VK on nyt tossa tuneissa ja nämä ihan hyvä toi massa disable. Kun ei oo sitä PKP VK:llakaan, mut joo. Oli kyllä taas hyvä makropyrää. Kyllä joo, Jakiro kyllä. Hyviä aispäättä ja hyvää makropyrää tulee koko ajan. Heti kun VK:lla se ulti poppasi, kun tuli pois sieltä, niin kaikki stunnit sitä ei voi mitään tehdä. Ja nyt ei oo buybackia. Viperin löytyis. Katsotaan, otaks tästä yks lane ja ne on tuolla noin T2-set vielä elossa. Lähdetäks puskee niitä vaan hakee se roosa. Taas 40 minuuttia mennyt ja kukaan ei vielä ottanut roosaa. Joo, pitkään pelattu ilman roosaa. Siellä on VK sitten näköjään Abyssalia haluaisi. Jep. PKP ehkä kaipaisi tässä nyt. Joo, ehdottomasti. Tosin nyt on PL:lläkin Abyssalit. Se on niin tupla Abyssalitkin siihen niinku. Nyt saa Litsi sitten aksin valmiiksi. No VK:llakin 1,5 leveliä vielä tohon 2-5.
PPL on nyt olisi rahat tuohon AC-hän. Mä en oikein tiedä, että täällä olisi niinku nää Pipin komponentit, mutta puuttuu tosiaan se resepti, jos mä nyt ihan tyhmä olen. Niin, että miksei, miksei sit niinku tavallaan finissaisi sitäkin vaan. Niin. Kuitenkin Venoa ja niinku Vipperi tuolla toisella puolella. Jos ei halua olla tiimipelaaja. Niin, no ehkä halus tuo AC nyt sit asappina valmiiksi nyt varmaan sit tota niin. Finissaa tuon vois kuitella. Ehkä koettiin, että se VK on niinku isompi ongelma niin. Sitten, että tekee tota fysikaalia. Tuon Venolakin Aka. Ja tekee ihan hyvää damagea tota niin, niin noihin PL-illuihin. Joo. 28 kiloa network leadi tota. Vaikka se peillä kyllä siis sulisi yhdessä fightissa, varmaan kyllä sulaisi vieläkin, jos vaan niinku päästäis läimistä naamaan, mutta tota noin. Tuntuu, että on ehkä vähän liikaa fokusattavaa tuolla Wärtsilä-tiimissä, niin, kun siellä on se PL ja sitten siellä on Bristle ja sitten siellä on takana se Sniper ja Zeus ja Jakirokin heittänyt hyviä ulteja tässä. Niin. Joo, ja Wärtsilä on kyllä ihan hyvin tehnyt display ja muuta, niin kuin, varsinkin sitten kun sulla on esimerkiksi just Zeus, mikä nyt ei tuosta display niin hirveästi oikein, se on niin paljon se muuta, mutta kuitenkin, niin, että sitten on just tehty sitä AK-snipal ja niin edelleen, niin pystytään sitten kontrolloimaan tätä VR. Kaikille koreille tehty joku disable. Yeah. Meneekö nyt sitten Wärtsilä hakee sitä roosaa, miltä näyttää? Vihdoin viimein. Jotenkin tuntuu, että ei toi Venokaan oikein tee sit enää tarpeeksi, kun se alkaa olla Bristlellä on niin. Melkein 3000 HP ja PLL on kohta 3500 HP. Jep. Joo, munkin mielestä, mutta se Veno enemmän, ainakin mun mielestä pointti on just se, että sais alkuun sitä karttaa haltuun ja pidetty sitä ja niin edelleen, että kyllä sekin niinku sit se aika nopsaa tippuu. Siinä. Niin, kyllä. Alussa kyllä saatiin se torni sieltä suht nopeasti ylhäältä ja sitten oltiin siinä metässä, mutta sitten sieltä lähdettiin vähän pois. Oho, on tää Wärtsilä, Nitorikin, niitä HG-deffu, niinku huh. Tipahtaa sinne menee aikis, nyt PL tulee kairaamaan. Sit siellä on niinku VK taas permastuneis. Sinne menee multi. Pistle PKP pääkään hakee Viperi ja lähtee hakee Litsiikin ja ei kyllä riitä tavarat. Ei, siellä ei oo buybackia muuta kuin Venol enää. Saa nähdä, on pakko se sieltä ottaa ja yrittää jotain ja sieltä lähtee sit Wärtsilä. Loppuun ja Wärtsilä hakee T4-osia, mut kyllä näyttää siltä, että peli varmaan tähän loppuu. Joo, kyllä se on. Tää on siinä. EG huudettu. No, oli mun mielestä asia ihan hyvä matsi. Jotenkin ehkä niinku vähän toi Nitori missäs sen timing. Et siellä oli kuitenkin ihan hyvä timing tuolla Venol niinku sillä mekaali ja muuta. VK sai armlettia ja niin edelleen. Niin olisi pitänyt vaan siinä vaiheessa sit lähtee mun mielestä niinku puskemaan ja ottaa sitä karttaa haltuun. Pikkasen liian kauan odoteltiin, että VK:lle vielä yksi itemi, ja jos vielä yhden itemin saisi. Niin. Mut PL oli myös kyllä aika hyvä pikki tähän peliin. Joo, kyllä se greedisträtti sit toimi, niin. Että saatiin sen verran tehty sitä tilaa, että pystyttiin hyvin defaan just niitä mid-games, niitä torneja, ja early games defata torneja niin kuin loppuun asti. Jep. Joo, on muutenkin toi niinku tavallaan Wärtsilä-näppi myös siihen, että sit jos Nitori olisi lähtenyt gruuppaan ja puskeen ja ottaa sitä mappia haltuun, niin siinä high groundilla olisi kuitenkin ollut tosi vaikea niinku puskea. No viimeistään siellä joo sitten. Mut joo, ei siinä mitään. Siinä olisi niinku tämän päivän matsit pelattu. Oli mun mielestä ihan hyviä matseja kaikkia, ei ollut mitään sellaisia niinku
hirveästi tomppeita ja muuta, että oli ihan viihdyttäviä kattoja. Ja olisi kuitenkin voinut mennä mikä vaan matsi niin kuin tavallaan suuntaan tai toiseen, jos olisi vähän niin kuin eri tavalla mennyt. Joo, kyllä ihan viihdyttävää Dotaa saatiin tämän aikataan. Mutta ei mitään, kiitos Muffa, että tulit kästäilemään mun kanssa ja me lopetellaan tältä illalta. Jes, katsellaan toistekin. Jep, moro. Moro.